mitä ihmisten kanssa keskustellaan, mitä mä kuuntelen, mitä mä kysyn, miten mä kartan tarpeen, miten mä perustelen tämän meidän tuotteen erilaisuuden. Tietyllä sitä ihan periaatteessa myynnin ydintä, niin mulle, kun mä kävin tämän saman Kelan, siis sen Kelan, että korvataanko mut, onko mulle duunia, kaikki kohta tekee, sitten mä kävin ton läpi ja mä sanoin, että ei ole mitään, koska se tarve korostuu, että ihminen haluaa, silloin kun sä haluat asiantuntijan eteesi, niin sä et vielä halua semmoista chat-GPT:tä. Mm. Jos puhutaan sellaisista tuotteista, jota ei vaan niin kuin napsutella tuolta netistä, niin silloin nämä taidot, vuorovaikutustaidot, ihmissuhdetaidot, nämä on ne, mihin kannattaa satsata. Tervetuloa uuden Ilmiöpodcast-jakson pariin. Minun nimi on Tomi Tolonen ja tänä päivänä on hyvin mielenkiintoista puhetta kuulen myynnistä ja myynnin tulevaisuudesta, myynnin muutoksesta ja myyjänä kehittymistä. Tervetuloa vieraksani. Mahtavaa olla täällä. Kiva olla takaisin kotihuudella. Mehän oltaisiin ihan naapurit, niin kuin juteltiin toimistot vierekkäin. Näin no. Hei mikäli joku nyt kuuntelijoista sattuu olemaan että teikäläinen uusi tuttavuus kuuntelijalle, niin haluatko lyhykäisyydessä avata, että kuka on Sanja, kuka on tullut tänään vieraaksi podcastiin? Joo, voisi sanoa, että tämmöinen myynnin intohimoinen kehittäjä, 17 viime vuotta olin B2B-myynnin rooleissa erilaisissa firmoissa, sitä ennen kuluttajamyynnin parissa ja ehkä osa tuntee, mutta sosiaalisen myynnin, social sellingin puolelta sitä oltiin tuomassa silloin, kun setämiehet niin sanotusti naureskeli, että ei tuolla digissä mitään kauppaa voi tehdä ja tuotiin sitä. Se on yksi kulma. Sitten kirjoittiin viidentäinen asiakaskokemuskirja Ahvenäisen Pertun ja Janne Jyllingin kanssa ja sitten Gert Kennerin kanssa tämä B2B-myynnistä kehittelevä #myyntikirja ja sitten sitä kautta myyntipodi. Niin ne on ehkä niin kuin ne kolme teemaa, minkä parissa ylipäätään teen tällä hetkellä. Eli mä yrittäjänä ehditään eri yrityksissä asiakaskokemusta myyntiin ja sitten noista siis sosiaalisia digitaalisia kanavia. Mielenkiintoista. Ja eikö se ollut, että 2016 silloin kun lähdit tuomaan, tai se oli jo aikaisemmin, kun lähdit tuomaan sitä social selling-ajatusta Suomeen, mutta päädyit olemaan jonkun mittariston mukaan joku 100 vaikutusvaltaisimman social selling vaikuttajan joukossa? Joo, se meni silleen, että jos haluaa sen oman social selling-storin tavallaan, se aina kysyi, että mistä tämä tuli, niin siis sehän meni niin, että se on tärkeä se story siinä mielessä, koska mä en usko yhteen kanavaan tai yhteen toimintamalliin. Ja mä olin niin hyvin perinteistä myyntiä tekevä hahmo. Ja mä aika monta kylmäsoittoa päivittäin veti ja edelleenkin niin kuin teki sitä onnistuneesti, menestyneesti silloin vuonna 2008-2009. Mutta sitten ehkä turhautui siihen, että se tavoitettavuus ei ollut vaan niin, kuin niin hyvä kuin se voisi olla. Et jos ajatellaan, että no sä tiedät varmaan paremmin, mitkä pullit on, mutta jos se menee 20-25, niin mun ajatus oli, että no mitä näille muille käy? Et mä en saa ihmisiä vaan kiinni. Et se ei auta, vaikka mulla on kuinka hyvä asenne tai spiritti, jos mä en saa ihmisiä kiinni. Ja siihen aikaan some oli aika uusi juttu kuitenkin, niin mä löysin, että voiko tätä B2B-kontekstissa hyödyntää, että sosiaalista mediaa osana myyntiä. Ja sitten mitä mä aloin tekemään, niin mä aloin semmosia hyvin suoria lähestymisiä tekemään LinkedInissä ja muissa kanavissa. Ja jälkikäteen se on mutta aika brutaali katto, kun ne jää sinne, tiiäks? Että millaista se on ollut, kun sä lähestyt ihmisiä. Mutta sitä kautta niin kun toi sosiaalinen myynti tuli osaksi kuvioon. Ja sehän ei ollut, silloin ei ollut termiä olemassa. Puhuttiin somemyynnistä tai mäkin puhuin tämmöistä soft sellingistä ja sitten maailmalla joskus 2014 alkoi breikkaa tämä social selling-ilmiö. Ja sehän oikeastaan muutti nimensä, kun oli Web 2.0, joka oli ennen somea. Niin silloin tuli tämä Sales 2.0 ja sitä kautta tuli toi social selling. Ja sitten aluksi mä pöysin englanniksi aika paljon ja sitä kautta tähän sitten just toi listauskin tuli. Että siellä meitä oli niinku globaalistikin pieni posse. Että meitä oli, voisi sanoa, että en mä nyt sano, että ehkä joku paristaa tyyppiä, jotka siitä niin kuin intohimoisesti puhui silloin. Ja sitten kun 2 vuotta sitä teki, niin silloin oli niissä niin kuin piireissä aika kärjessä. Mitä sä silloin, jos sä puhuit englanniksi ja tuotit sisältöä englanniksi siitä social sellingistä, niin myit sä jotain palveluita siihen liittyen? Sanoit, että sä lähit miettiä aluksi, että miten sä pystyt sitä tuoda niin kuin omaan B2B-myyntiin hyödyntääksesi omaa myyntiä. Niin myit sä silloin siis jollain tavalla niitä palveluita vai
Miltä se sinun niin kuin myyntityö näytti siihen aikaan? Joo, hyvä kysymys. Itse asiassa en. Että eihän mulla ollut, siis mun vähän rehellisesti vaan innostuin, että löysin uusia keinoja. Mä aina kiinnostan niin kuin uudet toimintatavat, uudet mallit. Ei mulla ollut mitään palveluita siis siihen maailman aikaan. Mä olin ihan niin kuin DNA:lla yritysmyydissä duunissa ja sitä kautta se oli vaan semmoinen niin kuin oma kulma myynnin kehittämiseen, koska myynnin kehittäminen laajemminkin on aina ollut yksi intohimo, mutta ei mulla ole mitään tarvetta, että mä olisin niin kuin myynnin valmentaja tai semmoinen, että ei ollut semmoista isoa juttua. Mutta sitten tietenkin, kun pärjäs hyvin, niin sittenhän sä rupesit saamaan vähän, että hei, tuukse tänne kertoa vähän, mitä sä teet ja mitä sä voisit antaa vinkkejä, niin sitten se tuli ehkä sitä kautta, että tuli semmoinen intohimo, että hei, että sä voit ehkä auttaa jotain, niin kuin välttää ne kompastuskivet. Mutta ei ollut mitään tuommoista niin kuin tavoitetta, mitä mä näen nyt, että hei, tartunpa tuohon termiin, koska minä voisin sitten tienata sillä rahaa kouluttajana tai sivubisneksenä. Mulla ei ollut mitään tollaista. Mä vaan halusin oikeastaan jakaa niitä omia vinkkejä eteenpäin ja sitten ehkä olla sille aktiivinen, levitin muiden hyviä vinkkejä ja näin edespäin. Niin, eli käytännössä halusit silloin hyödyntää sitä siihen omaan myyntityöhön, mutta et suoranaisesti lähtenyt niin kuin pelkästään miettimään, että miten minä nyt voin hyödyntää sitä pelkästään tähän tämän tietyn asian myymiseen, vaan enemmän lähdit jo sillä ajatuksella, että lähdet tavoittaa sitä isompaa massaa, ehkä rakentamaan jotenkin sitä ajatusjohtajuutta tai jonkunnäköistä auktoriteettia jonkun tietyn teeman ympärille. Joo, noin se varmaan, niin kuin, toi kuulostaa niin hemmetin fiksulta ja viisalta, mitä tulee tuosta. Mä toivoisin, että olisi ollut tuommoinen ajatus, mutta kyllähän se fakta on se, että jos ajatellaan, että sä oot pioneerinä siinä ja siellä on erilaisia hahmoja. Mulla oikeastaan päätavoite oli se, että mä halusin haastaa toimimattomia malleja. Mä olin sodassa, niitä on edelleen sodassa. Mä oon sanonut tälleen, että mä oon sodassa, mä annan tukkapöllyä niin kuin semmoiselle myyntimalleille, jotka ei toimi. Ja sitä kautta se oli silleen, että mulle se oli no-brainer. Mä näen sen joka ikinen viikko, että tää toimii hyvin, tää ei toimi hyvin. Niin totta kai silloin sä haluut, että hei, velit ja siskot, koittakaa niin ottaa tästä vähän jumia. No siihen maailman aikaan sä joudut väittelee, että onko internetissä ihmisiä, mitäs tää somehomma, toimiiko se meillä. Sulla oli hirveän paljon vielä sitä niin sanotusti perinteistä vastustusta, niin sitä vastaanhan mä lähdin niin kuin taistelemaan. Ja sitten se tavoite kuitenkin, en mä sitä sano, että se olisi itse keskeinen ollut, koska siis kyllähän mä nyt huomasin sen vaikutuksen omaan myyntiini, mutta se oli silti, ei puhuttu ajatusjohtajuudesta tai henkilöbrändistä, asiantuntijabrändistä, ei ollut semmoista niin kuin ajatus, että mä pääs nostan tässä itselleni niin kuin semmoisen auktoriteettiaseman, joka jälkikäteen olisi ollut varmaan hyvin paljon nopeampi se tietynlainen statuksi, jos mulla olisi ollut joku tommoinen suunnitelma tai suunta, mutta kun ei ollut sellaisia polkuja. Että jos sä katsot tänä päivänä sä menet Instagramiin tai Facebookiin tai YouTubeen, niin siellä on 5 vinkkiä, miten tulla ajatusjohtajaksi joka aiheesta. Mutta silloin oli hyvin paljon vähemmän. Että silloin maailma oli vähän siinä vielä, että jos ei sulla ole kirjaa, jos ei sulla ole blogia, jos ei sulla ole jotain tällaisia asioita, niin sit sä niinku turha yrittää. Ja tää oli vähän tällaista niinku, mitä sä sanoit, mikrovaikuttamista kuitenkin. Näinpä. Siitä on päälle 10 vuotta jo reilusti aikaa, kun olet aloittanut tuon. Niin miten sä näet nyt erityisesti, jos mietitään viimeistä 5 vuotta, niin on ollut tosi iso muutos tämmöisessä niin perinteisessä B2B-myyntityössä ja myyntityössä muutenkin. Niin mitkä on ehkä ollut ne isoimmat muutokset, mitä sä näet, mihin myyjän olisi hyvä pystyä nyt jotenkin muuntautumaan? Joo, toi on tosi tärkeä iso teema ylipäätään miettiä jokaisen myynnin kohdalta, että mikä on aidosti muuttunut ja kuinka paljon se vaatii muutosta esimerkiksi henkilökohtaiselta tasolta. Jos ottaa nämä ilmeisimmät muutokset on kuitenkin niin kuin eka tuli, jos ajatellaan 2010 lähti vetää somekanavat isosti, tuli osaksi myyntiä, internet tuli jokaisen taskuun, se muuttaa ostokäyttäytymistä. Miten? Sulla on valistuneempia asiakkaita, joilla on itsenäinen mahdollisuus tutustua etukäteen, niin se tarkoittaa, että sekä organisaatio että myyjillä on pakko olla jonkinnäköinen digitaalinen presenssi. Tämä on niin kuin ensimmäinen muutos. No nyt, mitä tapahtui covidin myötä sitten kuitenkin, oli se, että se osalle oli, että okei, digissä hiffaan noin, että se on myyntiprosessi alkupäässä ollaan, vaikka voi olla digissä tai tulee olla löydettävissä, mutta aika paljon tehtiin face-to-face-tapahtumia, face-to-face-kohtaamisia. Nyt COVID veti osan niistä, varsinkin kansainvälisen ympäristön, niin pysyvästi verkkoon. Niin se taas paljasti aika monelle, että niin kyllähän digitaalisten kanavien vuorovaikutus on selkeä yksi kehityskohta ollut monelle. Osa vähän ottaa niitä kirjaa ja on niin kirinyt ja nyt ne teet se vetää etätapaamiset ja muut. Mutta kyllä mä sanon, että tekoäly tietysti, joka tulee tällä hetkellä, niin toi on semmoinen teema myyntiin, mikä pitää olla vain jollain tavalla hallussa, jos sä haluat
pärjättäisiin pelissä vielä jatkossa. Koska se ei vaan niin kuin, osa asiakkaista ei ole tavoitettavissa niillä keinoilla kanavilla, mitkä ne oli ennen. Niin toi on niin kuin yksi osa-alue. Mutta sitten toinen tärkeä puoli on se, että ei digi vaan sua pelasta tai tämä niin kuin kanava. Jolloin toinen tärkeä puoli on tietenkin se niin kuin aito myynnillinen ymmärrys, että säkin oot kouluja käynyt niin sanotusti myynnissä sekä omien kompastusten onnistumisen kautta, että sitten varmaan teorian kautta. Niin tämä on se toinen puoli, että se perinteinen, niin kuin, että mikä saa asiakkaat ostamaan, innostumaan. Niin nämä on niin kuin ne kaksi kulmaa, mitä myynnin pitää tehdä. Jos pitäisi tämmöinen sukupolvijaottelu, kun pitää vähän niin kuin mustavalkoistaan, niin nuoremman sukupolven olisi hyvä mennä niin sanotusti myynnin koulun penkille ja oppii niitä keinoja, taktiikkoja, hyviä opittuja käytänteitä. Ja taas sitten ehkä kokeneemman kaarin tulisi herätä, että me eletään vuodessa 24, että ihmisiä on internetiseksuaa. Niin nämä kaksi on semmoiset niin kuin lyhyellä tähtäimellä, missä tällä hetkellä pitää olla hereillä. Ja pakkohan toi nostaa, vaikka mä ehkä tykkää silleen nostaa, mutta toi tekoälyn muutos, mitä se tarkoittaa tulevaisuuden myynnin kannalta, niin sitä ei kukaan isossa kuvassa vielä tiedä. Mutta kannattaa pitää silleen uteliasasena tällä hetkellä, koska se menee sen verran lujaa vauhtia eteenpäin, niin sitten joko sä oot siellä, joka jää sinne asemalle, tai sit sä otat sen etulinjan niin kuin edut ja hyödyt siitä. Näinpä. Ja mä joskus itse puhunut jossain, olisiko ollut podcastissa vai jossain valmentanut meillä siitä, että tavallaan kolme ympyrää ja siinä keskellä on se isoin lisäarvo, milloin pystyy tuomaan sitä, niin että se siinä on, käytännössä on siis ne pallukat on vaikuttamistaito, liiketoimintaymmärrys ja teknologiat. Eli ne olisi niin kuin ne kolme isointa asiaa, mihin olisi hyvä keskittyä, jos haluat päästä eteenpäin myyntiurallasi. Ja niin kuin vähän mitä mainitsit tuossa, niin osalla niin kuin erityisesti nuoresta sukupolvesta se on enemmän se varmaan se liiketoimintaymmärrys kautta vaikuttamispuoli, eli se niin kuin perinteisempi myyntipuoli. Mutta sitten sen toisen puolen pitäisi lähteä sitä teknologiapuolta ehdottomasti vetämään. Niin kuin vanhemman sukupolven, heillä on taas isompi puute teknologiaosaamisesta. Ja jollain ehkä on unohtunut jotkut vaikuttamistaidotkin, koska ollaan ehkä laiskistuttuja. Juuri näin. Joo, toi on hyvä jaottelu itse asiassa. Tolleen niin kuin, vaikka välillähän me kritisoidaankin, mutta jos sä katsot niin kuin nopeasti muuttuvaa maailmaa, niin me saataisiin semmoinen ylätason käsitys, että mitä tässä, mihin mun kannattaisi ehkä osa-alueeseen keskittyä jatkon kannalta. Niin se auttaa noissa asioissa. Ja sitten tulee itselle kanssa neljäs niin kuin semmoinen, joka on vähän, toki se menee niin kuin itsensä ohjaamiseen, mutta ajan energianhallinnan tai semmoisen oman työn suunnittelu, niin se on myös semmoinen, mikä tällä hetkellä on tosi haastava, kun meiltä tulee sitä kohinaa ympäriinsä ja sitten joku antaa vinkin, että nyt sun pitäisi tehdä TikTokissa ja nyt sun pitäisi ottaa tekoäly, niin että sulla tiedät, että se tulee se, että no mitä mä hallitsen tätä omaa myyntiä. Semmoinen tietynlainen varmuus siihen, että sulla on joku oma systeemi tai suunnitelma, mitä sä teet, niin se on myös itse yllättävän tärkeä. Et mä muistan, se oli erikoinen tutkimustulos Gartnerilta, että ne myyjät, jotka on teknologisesti kyvykkäitä, niin saattaa olla tehottomampia kuin ne niin sanotusti ei niin teknologisesti kyvykkäät myyjät, koska niillä on niin monta kanavaa, että niiden pää menee sekaisin, tiedätkö? Tiedätkö, että ne, niin kuin periaatteessa voi ajatella näin, että sulla on niin kuin kynä paperi, sanoo, että minä en tuota ATK:ta ymmärrän, niin minä teen tällä, niin niille ei ole, tiedätkö, sitä ähkyä. Että tavallaan tämä on mielenkiintoinen, että meilläkin sitten vähän niin voisi sanoa nuorempaa sukupolven edustavilla on tärkeä ymmärtää, että me ei niin kuin hypätä jokaisen trendin kelkkaan, vaan miettiä, että hei, mikä on olennaista mulle ja mun bisneksessä ja mun niin kuin asiakaskunnassa. Että ihan samalla lailla itselle, niin kuin mähän on ihan boomeri, siis niin kuin kirjaimellisesti varmaan niin kuin iältäni ja muut kuin 40, niin en mä ota kaikki uusia kanavia. En mä ottanut tekoälyä käyttöön. Kolme kertaa mä katsoin, kun se tulee silloin, tiedätkö, 22, kun se alkoi tulemaan, se, että ei. Ja sitten mä sanoin, että hei, nyt mä löysin niin kuin se käyttötarkoitukset itselle, miten mä saan niin kuin myyntiprosessiin mukaan sen. Niin vasta silloin mukaan. Mutta en mä sitä kannusta, että sun pitäisi ottaa kaikki keinot ja kanavat, koska ehkä olisi tärkeää, että sä ensin masteroit sen jonkun, että mitäs ihmisten kanssa ollaan, miten mä käyn henkaan myynnillistä keskustelua ja sit otat noita teknologioita ja uusia kanavia käyttöön. Koska kyllä sä varmaan itsekin tiedät, jos mä oon ymmärtänyt yhtään oikein, niin sulla on aika semmoinen hyvä tapa hallita omaa työviikkoa ja omaa työtä. Niin tämä on aika keskeinen juttu sen sijaan, että vähän kokeiltaisiin kaikkea ja sitten niinku säntäiltäisiin tinne tänne. Ja se on todella haastavaa nykypäivän tämmöisessä muuttuvassa maailmassa. Ja itsellä on siis täysin sama tunne kyllä usein, että
tulee se semmoinen overwhelmed olo usein siitä, että miten tämä kaikki, pitäisi tehdä tuota ja pitäisi olla tuolla. Ja todellisuudessa, kun ei tarvitse. Ei niin. Ei tarvitse. Parempi todennäköisesti, kun keskityt, puhutaan vaikka nyt, että pitäisi tehdä sisältöä tuonne, niin todennäköisesti parempi, jos keskityt pelkästään vaikka siihen LinkedIn, niin todennäköisesti parempi, jos keskityt pelkästään siihen TikTokiin. Että kaikkihan näistä niin kuin alustoista toimii, jos sinä pystyt niitä käyttämään tehokkaasti ja osa opit sen, että miten sinne tuotetaan sisältö, minkälainen sisältö puhuttelee, mutta sitten jos yrittää rakentaa samaan aikaan kaikkialle, niin se on ihan helvetin hankalaa. Joo, ja sitten ainakin itse mä ajattelen, että sitten siitä tulee kyllä oikeasti työtä, siis semmoinen ekstra työ. Ja sitten aika monella on se, että niin kun semmoinen sisällön tuottaminen, niin se ei ole vielä semmoista ihan oikeaa työtä, että sä voit sanoa toimistolla tai itsellesi, että jo tänään mulla on tämmöinen sisällöntuotannon päivä, että mä vähän mietin niitä kuvakulmia tuonne TikTokiin ja mietin vähän LinkedIn-bannerikuvaa tai jo, tiedätkö, että ei ole tuommoista, se on vähän sitä ekstraa. Ja sitten kun se vaatii, niin sehän on oikeaa työtä, siis ainakin tulisi olla silleen, niin sen takia kannattaa ehkä lähteä, että sulla on joku juju niissä tietyissä kanavissa. Ja sitten toinen on tietenkin se, että kohdeyleisöt, niin ne on aika helppo kuitenkin vielä katsoa sille, että missä mun kohdeyleisöni liikkuu ja sitä kautta tekee sen niin kuin valinnan. Niin en mä edelleenkään näe, vaikka mä kuulen kaikkia tilastoja, että jos ajatellaan, että sun tavoitteena on tavoittaa 60-vuotiaita liiketoimintapäättäjiä, niin ei ne välttämättä kaikki vielä ole siellä TikTokissa. Et ei sun välttämättä ole pakko vielä sinne, niin kuin, että ehkä sun kannattaa lähteä joistain kanavista ja huomioida, okei. Mutta sitten taas, jos sä oot kuluttajabrändi tai sulla on niin kuin nuoremman kohdalla jos tavoittaminen, niin ehkä sit sä voit skipata, että en mä nyt vielä lähde täysillä LinkedIniin, että mä otan nämä, tiedät sä, Reelsit ja TikTokit niin kuin ensin, jolloin sitten tulee niin kuin nämä niin kuin omat kanavat. Ja mun mielestä tärkeää on, että se pitää olla kuitenkin miellyttävää. Että mä en jaksa ainakaan siis tiedätkö, tuottaa sisältöä, että se tuntuu tuskalta. Mä en niin kuin tee yhtään sellaista sisältöä, että se tuntuu mulle tuskaselta. Et ehkä se tulee siitä, että kun jotenkin sitä aikanaan innostui, se lähti organisesti. Mä en halua, että tämä osa elämää tuntuu työltä. Mä haluan olla just niin sekava tai niin kuin random, kun mä itse tulen. Että jos on silleen, että mä tämä aamun postaus, mun pitää keksiä jotain, niin sitten se ei ole mulle. Mä ymmärrän niin kun tavallaan että se systematiikka, mutta kyllä siinä pitää olla tietty semmoinen aitous vielä. Niin ja varmaan silloin, kun se aitous on, niin se on huomattavasti jotenkin resonoivempaa myös se sisältö, koska se tulee aidosti sinusta. Se on omanlaista se sisältö, eikä ole semmoista niin kun tietyn massatuotantoa voisin kuvitella. Että silloin on ehkä jollain tavalla luovempi olo myös, kun et sinä väkisin pakotat itsesi postaamaan koko aika jotakin, jolla siitä saattaa tulla ei välttämättä niin hyvää. On, siis sä oot ihan oikein. Siis sen takia ihan ehkä suurin oivallus, jos mennään niin kuin tohon vielä, että me ymmärretään, että jos sä vaan postaat inspiraatioissasi, niin silloin kun sä oot kiireessä, hektisessä arjessa, niin sitähän voi olla, että okei, ainoa aika on se, että sulle tuli kesällä paljon ideoita, mutta sitten kun tulee se arki, niin sä oot silleen, että emme tässä mitään saa. Mutta sen takia mä älysin, että kun inspiraatiot iskee, niin niitä kirjaa ylös ja tekee niin kuin osa valmiiksi niitä sisältöjä. Sitten niitä voi kyllä niin kuin myöhemmin sitten viimeistellä tai ajasta. Ja tämä on ehkä itselle ollut semmoinen silkeä, että jos mä herään maanantai-aamulla ja sanotaan, että sulla on ollut huono työunet ja joku sanoisi, että mun pitäisi nyt tuottaa jotain ajatusjohtajussisältöä LinkedIniin tyhjästä, niin ihan yhtä lailla ihan kaikkien päät on vähän silleen, että hetkinen. Mutta että jos sulla on 25 ajatusta, jota sä oot miettinyt, että jossain vaiheessa tämä olisi semmoinen hyvä ajatus, niin totahan mä työstän joka ikinen viikko. Koska mä itse kuitenkin, nämä asiat kiinnostaa mua arjessa. Ja sitähän se on kyse vaan niin kuin ehkä siitä jakelusta, milloin mä jakelen. Niin osalla ehkä vielä, jotka aloittelee, ne ajattelee, että sun pitäisi tässä hetkessä keksiä ne ideat heti. Vaikka se ideahan on se, että sun kannattaa kerää semmoista ihan niin kuin pankkia. Ihan niin kuin myynnissäkin on prospektointia, eikö vaan? Se osuus, me laitetaan tämän listalle vähän, että jossain vaiheessa mä voisin ottaa tohon yhtiöön. Ja sit sä mietit, mikä on se oikea ajatus, niin kuin vaikka tyhjät toimeen. Mutta kyllä toi on niinku semmoinen, mitä itse tekee paljon, että miettii, mitkä ne teemat voisi olla kiinnostavaa. Ja sitten tulee se joku ajatus, joka vaan nyt sattuu ole päässä. Mä näen eilen jonkun jutun ja sitten mun tekee mieleen, nyt mä otan sen ulos. Niin sehän on sitä, joka tekee sitten semmoista tietynlaista aitoa. Näinpä. Joo, itsellä on sama, että niin iPhonein notesit täynnä kaikkia tekstejä, niin, mitä pystyn jatkojalostamaan joskus, että tuntuu, että aina kun niitä tulee, ne on hyvä ottaa ylös, koska et siihen, vaikka se luulet muistavasi ne tunnin päästä tai huomenna, niin todellakaan muista. Ne lähtee niin nopeasti, ne pitää johonkin ottaa ylös. Ja sitten siellä on tiettyjä temploja, minkä pohjalle pystyy tehdä tiettyjä postauksia, mitä pystyy hyödyntämään. Että sitten samaan aikaan se, että se inspiraatio tulee välillä, jolloin sitä on hyvä hyödyntää, mutta sitten samaan aikaan aika usein, se on vähän paradoksaalinen, samaan aikaan se
inspiraatio usein seuraa sitä tekemistä, että joskus huomaan, että on tosi hyvä aikatauluttaa vaikka tunti semmoista aikaa, mikä ei ole paine, että minun on pakko nyt postata jotakin, mutta edistän niitä tiettyjä ideoita, mitä siellä on, mitä pystyn tulevaisuudessa jatkojalostamaan tai pystyn vaikka aikatauluttamaan niitä jollekin ajalle. Tiedätkö, se, mikä se aihe tai teema, että onko se sisällön tuotanto, onko se prospektointi, onko se kylmäsoitto, speakin treenaaminen, mikä se on silleen väliin, mutta tuo on myynnillisen menestyksen yksi keskeisimpiä kulmakiviä. Siis se, että sä proaktiivisesti varaat niin sanottua, ehkä voisi sanoa downtimea tai sellaista niin kuin aikaa ajatella. Meillä ei ole liikaa aikaa arjessamme ajatella ja meidän aikataulu yrittää koko ajan joko syödä, siis joko rakkaat asiakkaat tai esihenkilöt tai ympäröivät vastuut ja velvoitteet, niin se, että sä saat pidettyä tollaisen hetken tai hetkiä viikossa parhaimmillaan päivässä, että sä pystyt vähän valmistelemaan tulevaa miettiä, niin ainakin itselle se on ollut se jälkijättöisesti se kaikista tärkein menestystekijä. Mitä se ensi viikolla tapahtuu? Mitäs huomenna tapahtuu? Mitä huomenna tapaaminen? Mitä se ensi viikolla? Onko mulla jotain teemoa, mitkä voisi olla kiinnostava jakaa mun verkostolla? Toihan on se juttu. Hei, sit mut tuli mieleen. Nyt kun puhuttiin tuosta aitoudesta ja ihmistä ei tiedä, kuinka paljon on valmistauduttu, niin löytyykö sinulta joku tämmöinen noutsi, semmoinen hyvin raaka, niin kuin tämä on ihan spontaani tämmöinen kela, niin joku semmoinen raaka ajatus, mitä sä et vielä tiedä, mutta sä oot kirjoittanut ylös. Koska mun mielestä se on hauskinta. Nyt vähän epäkohteellisesti katsotaan puhelinta, mutta mua naurattaa se, kun tiedätkö, välillä kun tulee se, sä oot kuunnellut jonkun upean inspiroivan podcastin tai jonkun, sit sä laitat siellä kelloa joku 23-25, sä laitat se ylös, sit sä heräät seuraavaan, mutta sä katsot, mitä tää tarkoittaa. Tuleeko sulikin tolleen? Tulee hyvin usein. Joskus siis täällä on semmosia, että yksi päivä, niin kuin niinkin outoja juttuja, että joskus oli lenkillä. Tämä oli varmaan viime syksynä, ja semmoinen jäätävän kokoinen oksa tippu päähän, ihan päänveren, se meinasi osu päähän. Ja mä mietin, että siis tuli vaan samalla hetkellä mieleen, niin että tämä on varmaan semmoinen, mistä saa jonkun hyvän tarinan joskus tarinallistettu johonkin hetkeen. Niin siis täällä on semmoinen teksti vaikka, että lenkillä oksa tippu pään viereen. Mahtava. Joo, toi on ihan siis paras. Ja sit täällä on just tämmöisiä, että vaikka tämä oli pari päivää sitten illalla saanut unta, rupesin miettimään sitä, että parhaiden myyjien huonon ja hyvän päivän, että parhaiden myyjien, niin se hyvän ja huonon päivän ero on hyvinkin pieni. Ja sitten niillä, ketkä ei ole niin hyviä. Jep. Niin se on taas huomattavasti isompi. Että nämä on siis tämmöisiä, mistä on joku idea vaan, mistä on aina tarkoitus jatkojalostaa sitä ideaa. On. Ja sitten just toikin, että musta tuntuu, että toi on niinku tervetä, että sulle tulee joku idea, joka on sulle oli syystääksi inspiroiva. Sä et miettinyt, että tällä mä saan mega yleisön, tällä mä saan ton, vaan se on sun mielestä aidosti kiinnostava idea, joka voi olla kiinnostaa jotain tai sitten ei ketään. Mutta sillä ei ole tavallaan merkitys, kun se on vain joku, jonka sä haluat sisäisesti jakaa. Mullakin nyt vastavuorosta, mulla lukee tässä, että tää on taas sellainen, että joutuu palaamaan, että myynti ei ole sitä, mitä luulet. Niin sitten mä aina mietin, niin kuin voisi aina itse, vaikka siinä on kello 23-26, niin laita se seuraavaan ajatuksen vielä, kun nyt joutuu miettimään, että mitäköhän tuossa haki. Mutta mä itse asiassa muistan, mihin toi liittyi nyt, niin toikin oli just semmoinen, että mä huomasin, että edelleen on vaikka sellainen ajatus, että myynti on jotain niin kuin vain tietyille ihmisryhmille sopivaa. Ja se on hemmetin harmi. Sä oot nähnyt varmaan omassakin niin kuin firmassa sen, että jos myynti ajatellaan liian yksioikaisesti, niin me vietetään hirveän paljon potentiaalia piiloon, koska asiakkaatkin on erilaisia. Niin just sitä, että joku hoitaja tai opettaja tai insinööri tai joku, joka ei ole ajatellut, että mähän voisi olla hyvä myynnissä, niin oivaltaa, mitä myynti pohjimmiltaan on, niin se avaa ihan uudet avennuet. Niin toi on semmoinen niin ajatus, että toi on mun mielestä inspiroiva. En mä vielä tiedä sitä, että mitkä ne lauserakenteet on siinä, mutta se juju on toi, tiedätkö? Mä ajattelen ton kelaa ja sitten katsotaan, miten se resonoi. Parhaimmillaan se on sitä, että joku tuo toisen näkökulman ja sanoo ihan päinvastaisesti mieltä ja saadaan sitä aitoa keskustelua, joka by the way, mun mielestä somen isoin haaste vaikka tässä on ollut se, että sosiaalinen media ei ole enää niin sosiaalinen kuin se voisi olla, koska kaikilla on joku hemmetin playbookki. Jos ajatellaan, että hei mä laitankin tämän, sitten mä töräytän vähän niin kuin provosoin, saan sinne 10 kommenttia, sitten mä saan engagementtia, mutta sitten sit puuttuu semmoinen luonnollinen halu keskustella, joka oli ainakin itselleni se nimenomaan sosiaalisen median se ihan ydin, että siellä on aktiivista keskustelua, voidaan olla eri mieltä, samaa mieltä, mutta välillä tuntuu, että ne on niin kuin aika lailla enemmän mainoskanavia monet niin kuin kanavat. Ja sen takia mä tykkään, vaikka minkä takia tämmöisistä podcasteista näistä tulee parasta palautetta, koska tässä ei ole johdonmukaisesti mietitty, mitä mä sanon seuraavaksi.
Ja sitten tämä voi mennä minne vaan tämä keskustelu. Musta tuntuu, että tämä on se, mitä ihmiset vähän kaipaa kanssa. Kaikki on ihan niin kiilotettu ja mietittyä. Se on yllättävää, jotenkin jännittävää, että mihin suuntaan se lähtee. Koska juuri näin. Ei ikinä tiedä, mitä odottaa. Juuri näin. Joo, joo. Ja sitten sehän pitää ihmiset, niin kuin, se, että sä voit yhtäkkiä sanoa böö. Sitten ihmiset sanoo, miksiköhän sä sanoo böö. Niin se tuo itse asiassa sen tietynlaisen aitouden siihen tilanteeseen. Tuo jännä ja on täysin samaa mieltä siitä, että niin kuin hyvin yllättävistäkin paikoista ihmiset voisi menestyä myyntityössä aika hyvin, mitä sanoit, opettajat tai jotkut, ketkä tehneet tai sosiaalialalla työtä, jos he uskaltaisivat hypätä sen tavalla myynnin pariin ja heitä pystyttäisiin. Se on ehkä niin kuin huomannut jossain paikoissa, minä huomannut, että muutamat, jotkut myyjät, ketä tunnen, on siinä niin kuin uran alkuvaiheessa tehnyt tosi hyvää tulosta myyjänä, koska he ovat semmoisena autenttisena omana itsenään tehneet sitä myyntityötä, eivätkä ole hirveästi tarvinnut miettiä, että minkälaiseen malliin minun tulisi, pitäisi mennä. Sitten he ovat olleet tämmöisissä konsulttitaloissa duunissa ja heille on ruvettu opettamaan sitä, että hei, tämmöinen hyvä myyjä tekee näin ja hyvä myyjä tekee näin ja hyvä myyjä esiintyy tälleen ja heidät opetetaan tosi tarkkaan tiettyyn muottiin ja sitten he rupeavat muuttamaan sitä omaa autenttista lähestymistään siihen myyntityöhön, jolloin se autenttisuus puuttuu siitä myynnistä. Ja sitten ne pikkuhiljaa myyntitulokset lähtee ainakin hetkellisesti tosi niin kuin alaspäin. Juuri näin. Paskeutumaan. Se on siis tärkeää oppia niitä taitoja, mutta sitten jos rupeaa menettämään sitä, että tavallaan sinun syvintä olemustasi, niin se on niin kuin huomannut, että mikä on tuommoisilla ihmisillä tosi hankalaa sitten, että jos opetetaan ihan samaan muottiin kaikki ihmiset tekemään sitä myyntityötä. Toi on hyvin sanottu. Siis joo, toi on tosi harmillista, että sinänsä niin kuin, jos ajatellaan, että ne hyvät puolet just sellaisissa yhteisissä toimintatavoissa, yhteisissä rakenteissa, näissä niissä on paljon hyvää, mutta se on tosi kriittistä, että ihminen kuitenkin itse uskoisi siihen omaan tyyliin ja tekemiseen, koska se on kuitenkin myynnissä aika semmoinen asia, joka, jos sä meet uudelle alalle varsinkin, niin sitä ihminen vähän rupeaa kyseenalaista, koska se on periaatteessa mitata ihan erilaa tuloksen kautta. Ja sitten sä katot niin kuin alussa varsinkin, kun se ei varmaan kaikilla lähde niin kuin rakettimaisesti, niin kuin, että heti successia, niin sitten rupeaa miettimään, että onkohan musta tähän. Ja sitten jos rupeetaan siihen lisäämään vielä, että no niin, mutta eikö kato, älä tolle, että mene nyt tälle ja tee nyt tota tyyliä, niin se alkaa olla silleen, että okei, että minusta ei ole tähän, koska tämä ei ole minua. Ja sitten kun ihminen menestyy ja se on aina se sama tarina, ne löytää sen oman polun, oman tavan tehdä ja sitten totta kai niillä on jotain yhteisiä niin kuin organisaatiossa, niin silloinhan se tuntuu ja näyttää aidolta. Ja sen takia mä oon huomannut, että jos sä meet niin kuin eri alan ihmisten kanssa, se on ihan sama mitä ne tekee, mutta jos ne on niin kuin haluaa olla intohimosta siihen, niin se tulee vaan niistä läpi. Ne ei tee teknisesti kaikki oikein, ne saattaa pölöttää liikaa tai mennä tähän näin, mutta se palo on tavallaan läpi, että ne uskoo siihen. Ja eka steppi on se, että sä uskot itse siihen, mitä sä teet ja mitä sä myyt. Ja tää skipataan, tiedätkö? Niin kuin todella useasti. Jos ajatellaan, että unohdetaan kaikkea, että älä puhu tuotteesta mitään, älä puhu asiakkaasta mitään, älä puhu niin kuin mistään tekniikasta vielä, myydään tää sulle, miksi tää on hyvä juttu. Sitten sä itse mietit, että mitkä on ne sun tavat tehdä, miksi mä uskon tähän. Sitten kun sä uskot siihen, niin sittenhän sä löydät ne tiet kanssa silleen, että sä käyt sitä aitoa keskustelua. Jos tätä ei käydä ja sanotaan vaan, että tuossa on sulle skripti, tuossa on sulle tapa, mene tonne ja tee tota. Ja sitten sä oot silleen, että no, mutta mitä, ei, mä oon tommonen charmantti tyyppi, niin silloinhan just tulee siihen, että sä oot vaan niin kuin näyttelemässä toisen rooliin. Australiassa puhuttiin lyhyesti siitä, että te aloitteli oma myyntiurani ja ensimmäisiä myyntitöitä, mitä tein siellä, niin oli tämmöistä niin kuin feissausmyyntiä. Tein niin kuin varainkeruuta tämmöisille paikallisille hyväntekeväisyysjärjestöille. Sitten samaan aikaan kuulin paljon niistä hyväntekeväisyysjärjestöistä niin kuin negatiivista palautetta, että miten 80% rahasta menee jonnekin johdolle ja että se niin kuin raha ei ole oikeaan tarkoitukseen. Niin me se tuohon liittyen oli jännä huomata, että me olisi siis sen yrityksen historian paras ihminen ikinä pysäyttämään ihmisiä kadulla. Me saan niin kuin ihan jäätävän määrän pysäytettyä porukkaa kadulla ja usein jos mietittäisiin, niin todennäköisesti ne numerot loppujen lopuksi johtaisi hyvin tuloksiin, mutta itsellä, kun sitä on paljon reflektoinut jälkeenpäin, niin mun tulokset oli tosi huonoja. Ja minkä takia ne tulokset oli huonoja oli se, että me en pystynyt itse aidosti uskomaan siihen, että mistä minä puhuin. Mulla oli semmoista henkistä oikeutusta, että vitsi, tämä on hyvä juttu. Jolloin aina me saan ne keskustelut aukastua, me saan niitä jäätävän määrän niitä keskusteluja. Mutta sitten kun mentiin siihen rahasta puhumiseen, että hei, piti pyytää 39€ kuukaudessa hyväntekeväisyysjärjestöstä, mihin itsekään uskonut. Niin me veikkaan jotenkin se epävarmuus rupesi tulemaan sieltä ilmi, kun piti miettiä, että hei, nyt pitää ruveta klousaamaan tätä tuotetta. Älä muuta, niin just näin. Niin sitten se ei ollut enää autenttista siinä vaiheessa. Se alku oli tosi autenttinen, mutta sitten se loppu oli niinku todella heikko. Niin, ja se nyt, kun ajatellaan tällainen takeaway tässä on se, että se on sen takia oikeasti sun täytyy ensimmäisen askel myynnilliseen menestykseen on se, että missä sä olet myymässä ja mitä. Eikö se ole vähän hassu tavalla, että
mä uskon, koska se, me arvostetaan ja uskotaan eri asioihin ja tätä pitää oikeasti saada markkinoilta ja lautetaan asiakkaita, niin ensimmäinen aspekti on se, että sun pitää oikeasti katsoa, niin kuin myydä se itsellesi, että tämä on mulle hyvä paikka ja mä tuun pärjää, koska mä tykkään niin kuin ratkoa näitä ongelmia. Toinen on sitten se, että jos ajatellaan sitä organisaation niin kuin, tai harmillista tilannetta, missä joku myöhemmin löytää myynnin pariin itsensä. Hän on vaikka just epämyynnillinen ja sitten hän puhuu asiasta hirveän innostuneesti ja sitten mä keskustellaan ja mä sanon vaikka kohteliaasti, että vitsi, sä oot tosi hyvä myymään sun palveluita ratkaisuista. En mä mitään myy, tää on vaan mulle niin tärkeää. Ja sitten ei huomatakaan, että sehän on parhaimmillaan sitä, mitä myynti on, että sä uskot siihen, mitä sä edustat. Ja silloin se ei edes tunnu, että sä tietyllä lailla myyt mitään, koska myyntihän parhaimmillaan on asiakkaiden ongelmien ratkaisemista. Ei sen tarvitse olla, että sulla on joku kikka, että nyt mä teen sen niin kuin jutun, vaan se menee smoothisti, koska asiakas tarvitsee sitä, mä uskon tähän juttuun. Tämä sopii just asiakkaan tilanteeseen, niin sehän on silloin parhaimmillaan hyvinkin smoothia ja helppoa. Sitten tulee niitä keissejä, joissa myynnissäkin on sille, että sä joudut, että asiakkaalla on näin, että mä en halua ottaa vastaan tätä ajatusta, niin sä olet vähän avaamaan sitä keskusteluyhteyttä, tietyllä lailla vakuuttavuutta tai löytää se yhteyden, mutta useimmiten, niin tiedät sä sen, kun sä oot tarpeeksi hyvä myynnissä, niin sä periaatteessa tiedät, että sä pystyt vielä tästä napsusta ja sä pystyt tietyllä lailla mennä silleen manipulatiiviselle puolelle kikoilla ja keinoilla. Mutta se ei ole hirveän pitkäkestoista, koska se jää oikeasti vaivaamaan. Siis mä voin kuvitella tänä päivänä, jos me katsotaan niitä negatiivisia uutisointeja, että se joku myy sille mummille ostamaan euron tota lankaa ja sitten se myy sille jotain, tiedätkö, lisärahoitusvakuutushärveleitä. Kyllä mä uskon, että aika moni pystyisi siihen, mutta haluatko sä tehdä sellaista? Niin se on taas just se, että eihän se ole hyvää myyntityötä. Sehän on semmoista niin kuin puoliksi kusettamista, jolloin ensimmäinen asia on se, että mun mielestä jos sä haluat niin kuin omilla arvoilla olla, niin ensimmäinen, että sä valitset sen omat arvot täyttävät työpaikat ja tuotteet, mitä sä oot myymässä. Jolloin ei ole huonoja myyjiä, on huonoja mätsejä isossa kuvassa, koska mä en ole vielä kohdannut sellaista, että joku kaveri olisi niin kuin että hänelle ei löyty sitä omaa paikkaansa tässä myyntikentää, kun se on niin valtava se spektrumi. Mä oon aivan surkea myyjä tietyssä kategoriassa. Mulla ei riitä kärsivällisyys, mä en ole tarpeeksi tekninen, myyntiprosessi syklimestää 3 vuotta. Ei mulla riitä tommosiin vaikka tyylisiin myyntiin. Mä meinasin mennä semmoisiin polkuihin, tiedätkö, että joo, tää on niinku tällaista, käydään messuilla ympäri maailmaa ja sitten tulee miljardikauppoja. Ei mulla riitä, mä mieluummin tikkaan vähän niinku lyhyempää tahtia. Ja sitten taas kääntään, jos sä oot todella pieteetillä asioihin perehtyvä, mietit niinku jokaisen kulmas hyvin, niin ehkä silloin sun ei kannata sinne standi tai puhelin tai muuhun niinku nopeatempoiseen mennä, koska se voi olla vähän vastoin sitä suomaa niinku luontaista tapaa. Ja sitten tulee niitä huonoja kokemuksia ja sitten ajattelet itse, että ei tämä myyntityö ollutkaan. Nimenomaan. Ja se on aina just, että tämä myyntityö, joka on yksi osa todennäköisesti myyntiä. Ja tekin joudutte varmaan tai pääsette kohtaamaan sitä, että jos mä ymmärrän, niin teilläkin on erilaisia myynnin rooleja, niin sinnehän mahtuu erilaisia myynnin tekijöitä. Mutta todennäköisesti löytyy vähän jotain semmoista DNAta, jotka on niinku parempia kuin toiset tässä tyyppisessä myynnissä. Mutta se voi olla parasta jollekin, mitä tapahtuu, jos se kommunikoidaan oikein, että henkilö löytää jossain duunissa sen, että okei, että mä nautin myyntityöstä, mutta tämän tyylinen myyntityö ei tässä elämäntilanteesta juuri nyt ole mulle oikein, mutta sitten löytää sitä kautta sen toisen tyylisen roolin. Koska itse ainakin muistan ne tietyt kuopat tai ajatukset siitä urallani, että sitten löytyykin joku toinen paikka, niin sitten oli silleen, että olipa muuten hienoa, että mä en niinku puskenut asenteella ja drivilla läpi, koska mä en nauttinut mun myynnin arjesta. Koska tää kuitenkin on sellainen laji, tää on vähän niinku urheilusuoritus anyways, että jos sä niinku tykkää pelata, niin on se aika rankkaa, että sä joudut menee ensin treeneen ja sitten sulla on joka toinen päivä peli. Kyllä sun pitää tykätä tästä lajista, koska sitä ei voi sitten kyllä hirveän pitkään korvata, jos mua ei niinku kiinnosta tää yhtään. Ja sitten se alkaa näkyä läpi ja sitten tulee se mailan puristaminen ja sitten se on rumaa katsoltavaa, kun ihminen niin kuin kärsii siinä tavalla, missä on. Se on tunteen välittämistä loppujen lopuksi, sulla itselleen hyvä tunne taustalla, niin on se hankalaa hyvä tunne välittää toiselle ihmiselle. Oh. LinkedInissä erityisesti näkee paljon sitä puhetta ja muutenkin monessa paikkaa, että Suomessa ei osata myydä, että Suomessa on huonoja myyjiä. Niin mikä sun oma kokemus tästä, kun sanoit, että ei ole käytännössä huonoja myyjiä, on huonoja matcheja, niin koet se, että onko
mikä on myynnin taso Suomessa, kun sekin näet tuhansittain myyjiä vuoden aikana, kun pääset kouluttamaan, niin millaista se taso on? Joo, toi ei pidä, mä sanon, että suoraan, että they don't know what they're talking about. Jos ne sanoo, että Suomessa ei ole hyviä myyjiä, se ei yksinkertaisesti pidä paikkansa. Se, mistä mä voisin olla ehkä samaa mieltä, että Suomessa ei ole niin hyviä markkinoijia, tai Suomen markkinointi, vaikka mä tiedän, että Peetteri sanoo hienosti, että Suomi on maailman parhaimpia markkinoijia, Westerbergan Peetteri, mutta jos ajatellaan, että et myynnillistä kyvykkyyttä Suomessa aidosti on todella paljon. He ei vaan itse välttämättä tiedäkään, miten vaikuttavia he ovat. Aina kerta toisensa jälkeen. Antaa esimerkki joku vaikka lääkeala tai hyvin semmoinen tekninen, jos ei myynnistä ajatella, että se olisi hirveän keskiössä. Meillä on jumalaton osaaminen. Varmaan edelleen ollaan aika korkealla tasolla niin kuin per capita, insinöörit ynnä muut. Me osaamme asiamme. No mikä on tämän päivän myyntityössä tärkeää? Se, että sä oot aito asiantuntija omalla alallasi, se on aidosti yksi asia. Mutta se taas, missä on ehkä semmoinen tietynlainen kaupallinen tai mä nyt sanon vähän tämän markkinoinnillinen ajattelu, että tuodaan vähän esiin, miten me viestimme, miten me presentoimme, miten vaikuttavuus syntyy, niin tämä on se aspekti, missä mä näen, että meillä on vielä vähän tekemistä, siis kansakuntana ylipäätään, mutta se on kyllä oikeasti niin, että ei kyllä Suomessa myynti, ne hyvät asiat, missä myynnistä on kyse, että pidetään sanamme, tehdään se, mitä luvataan, tehdään systemaattisesti, johdonmukaisesti. Nämä on kaikki niitä hyveitä myynnissä ylipäätään, niin tämä tulee jo sieltä kansakunnan DNAsta. Että jos mun pitäisi ottaa, tässä ei tule mikään soundbite jonnekin, mutta jos mä ajattelen tätä vaikka niin kuin tietynlaiset, vaikka tämä ei sanota maata, se on tämmöinen markkinamyyntikulttuuri, että sulla on tietysti basaarit ja systeemit ja siellä mennään, niin kuin, laitetaan ranteeseen, niin siellä on varmaan hyvää se, että sitten me saadaan paljon semmoisia niin kuin ihmiskohtaamisia, me halutaan olla omissa oloissamme, mutta jos sä mietit tätä modernia maailmaa, kun asiakkaat on yhä vähän silleen, että voiko mä luottaa, voiko mä uskoa, ja sitten sä oot oikeasti uskottava, autenttinen ja semmoinen tietynlailla asiakasta auttavampi sen sijaan, että sä oot semmoinen niin kuin liian aggressiivinen, niin sehän on parempi myynnillinen taktiikka juuri nyt. Se, mitä mun pitää muistuttaa ja mitä mä nyt niin kuin yritän kaikilla keinoilla tehdä, on sitä, että myynti ei ole paha asia. Se, että sä sanoit, että minulla on autettavaa sinulle, rakas asiakas, se on itse asiassa hyvää palvelua. Ja siinä taas me voitaisiin olla vielä rohkeampia kertomaan, niin kuin, että hei, että missä me voidaan asiakkaitamme auttaa. Koska kun asiakas kansainvälisesti tapaa suomalaisen myyjän lähtökohtaisesti, tämä on mun kokemus niiden muutamien tuhansien kohtaamisten perusteella, niin se palaute, että onpa mukava ja aito tunnelma, mikä tulee. Hän ei myynyt väkisin mitään, vaan hän kertoi, miten asia on. Ja se koetaan piristävänä, koska myynti isossa maailmassa on kuitenkin käsitetty vähän sitä, että se on sitten, että nyt tulee se joku pitchi tai joku mietitty niin kuin spiikki, niin mä näen, että toi on vaan iso ongelma ratkottavassa meille, että me ymmärretään omat myynnilliset kyvykkyytemme Suomessa. Ja mustakin tuntuu, että se on ehkä isompi, laajempi teema, ehkä niin kuin ongelma kaupallistaa asioita, mikä Suomessa on, ei niinkään myynnillinen. Jos ihmiset puhuu, että Suomessa ei osata myydä, no mihin verrattuna? Niinpä, juuri näin. Missä maassa osataan myydä. Onko sulla kokemusta jostain toista maasta? Itse jos on ollut vaikka sanotaan siellä Australiassa, niin en nyt tiedä, oliko ne mitenkään sen parempia myymään. Että se on mun mielestä haaste se kaupallistaminen niin yritystasolla. Juuri näin. Jos Suomessa ei osata myydä, niin eikö se voida, se on johtamisongelma. Juuri näin. Suomessa ei osata johtaa, Suomessa ei osata kaupallistaa. Niin. Se on siellä ylemmällä tasolla. Ei se välttämättä ole sen yksilön tasolla, että henkilö ei osaisi pelkästään myydä. Se on juuri näin. Ja nyt me päästään siihen, joka on kivuliasta tänään sanoa, että Suomessa ei ole myynnin. Voisi sanoa, tai myyjien tasolla ongelmaa, vaan myynnin johdollisesti haasteita meillä on niin kuin enemmänkin. Ja sitten taas, eikä sekään mä laita sitä myyntiin, vaan se on enemmän siihen, että okei, että mikä on se niin kuin ylipäätään johtamiseen liittyvät aspektit, kansainvälistymiseen, otetaan strategioita. Niin siinä mua harmittaa, että jos katsoo, että on niin kuin oikeasti paljon heikommilla tuotteilla, palveluilla olevia tahoja, joilla on vaan niin kuin semmoinen spiritti, että mennään vähän niin kuin märkäpäänä tonne ja tänne, niin me jäädään vähän hiomaan vielä enemmän sitä. Meidän pitäisi ottaa kaksi napsua sitä, että enemmän epävalmista tietyllä lailla ulos rohkeasti, koska asiakaspalaute antaa kyllä sen, että onko tämä oikealla tiellä. Ja siinä olisi ehkä se, että mihin tämä nyt sitten menee, onko se kansainvälistyminen tai ylipäätään niin kuin ulkopuolelle rohkeammin meneminen. Mutta mä en usko siihen, että se olisi ainakaan yksilötason haaste, että Suomessa ei olisi myynti osaamista kyvykkyyttä. Niin ja varmaan se jotenkin tulee siihen, että ihminen kuitenkin muistaa huomattavasti helpommin niin kuin kaikessa ne negatiiviset kokemukset kuin ne positiiviset kokemukset. Sitten kun niitä negatiivisia kokemuksia tulee, niin siitä pistehavantona vedetään, että hei, että
mulla oli huono myyntitapa, tai eilen kävi kaupassa, jossa oli huono myyjä, niin Suomessa ei osata myydä. Mä oon itse nimittäin ollut sitä mieltä, että ei se niinku pelkästään ole siinä myynnissä se haaste, vaan se on niinku ylempää. Mutta sitten on jännä ollut viime aikoina, ollaan mietitty tyttöystävän kanssa, että ostettaisiin joko niinku sijoitusasunto tai oma asunto jossain vaiheessa. Ollaan käyty nyt yli 6 eri näytöllä. Ja se kokemus näiltä on ollut siis erittäin heikko. Mikä on siis yllättänyt, koska on ajatellut, että eihän Suomessa nyt myynti niin huonoa ole. Mutta sitten on ollut se kokemus 6 näytön jälkeen, ollaan oltu muutamasta kämpästä hyvinkin kiinnostuneita. Yksikään myyjistä ei ole ottanut meihin yhteyttä. Se näytön jälkeen. Eilen oltiin menossa yhdelle näytölle, oli oikotiessä, että näyttö on 17.30, oli ovella. Mietin, että hei, missä täällä on se, kun ei näy mitään kylttiä, että minne pitäisi mennä. Soitin välittäjällä, että hei, että me ollaan tässä oveessa, että mistä päästään sisään. Että, ei se näytty tänään, että se on ensi sunnuntaina. Joku on nyt kämmänyt ja laittanut väärän ajan tuonne. Niin kuin, että siis on tämmöisiä kokemuksia, mitkä on vaikka tästä 6 näytön kokemukselta, taas, mikä on pistekokemus, niin on, että niin kuin ihan järkyttävällä tasolla, mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitten, että koko Suomessa myynti olisi huonosti, ja koska me veikkaan näitä kokemuksia on joka muussakin maassa, ihan sama minne päin maailmaa menee, mutta kyllä sitä niin kuin myös sitä heikkoutta huomaa, ja ne on niin kuin ihan viitsimiskysymyksiä ollut enemmän. Se on tosi paljon, eikä mä sitä sano siis, että ensinnäkin jos ajatellaan tuo hyvä nosto sulta, että myynti on laaja ala ja laji, ja sitä on erilaista, jolloin osalle myynti tarkoittaa sitä, että se on se ensimmäinen paikka, mihin tulla vähän harjoittelemaan työelämää tai jotain muuta. Niin mä ehkä puhun itse kanssa ammattimyynnistä tietyllä alalla. Sitten jos mä oon niinku nuorempi kaveri ja sitten sulta vähän niinku ei ole ehkä ihan kaikki palaset kohdallaan, meillä on jonkin verran niitä, jotka tuo niitä huonoja kokemuksia, jos ajatellaan vähän, että teki hassun virheen jossain kodin elektroniikkaliikkeessä tai standimyynnissä tai puhelinmyynnissä. Se voi mennä ehkä tietyllä kokemuksettomuuden piikki osa siitä. Sitten meillä on toinen puoli, joka on vähän toi laiskat ja viitselijättömät myyjät, jota on paljon. Sehän on se, mitä pitkältä vastaan mä tietyllä olin sodassa silleen, että mä tuun, että he nyt täytyy joku taso olla. Asiakkaat vaatii tätä, nyt tommoset pitää loppua. Ja sitten ne saa niinku multa semmoisia verbaalilitsareita, aina tuollaiset kaverit, että et sä voi tolleen toimia. Että sä pilaat ammattimainettas, meillä on joku taso. Ei lääkärikään verse MX-käsiä pestä mennä. Tiedätkö? Siis siellä on joku taso ja se on ammattimyyjällä on tekemisen standardi, että nuo asiat tehdään huolella, niihin palataan, liideihin soitetaan. Se on niinku ammattilaisuutta. Ei se liity myyntiin sellaisena sun ammattilaisuutta. Oot sä ammattilainen vai puhastelija, eikö vaan? Mutta sitten taas toi, mitä sanoit tuossa, että niinku, jos ajatellaan, että meillä on niinku tietyn verran sitä niinku lajispektrumia, meillä on erityylisiä myyjiä, mutta sitten kun on ammattimyyjistä kyse, jos mä puhun siitä, jotka niinku ammatikseen myyvät eri asioita, niin siellä se kompetenssi on äärimmäisen korkealla tasolla yleisesti ottaen. Et siellä osataan se teema, mutta nyt se, mitä sä sanoit, että just se ongelma johtamista jossain muussa, niin mä itse asiassa mietin äsken sitä, että missä se on, kun en mä haluan myyntijohtajalle tavallaan sanoa, että sinä olet huono johtaja. Mutta yksi semmoinen ajatusmalli, mikä erottaa varmaan siellä Ausseista ja Jenkeistä ja muussa on se, että meillä Suomessa myyjä tekee aasta yöhön koko myyntiprosessinsa. Ja tämä koetaan hyveeksi. Myös itse olen ollut silleen, että hei, ei se ole myyjä eikä mikään, joka ei itse prospektoi, kontaktoi, kohtaa, tee tarjousta, tee closea, neuvottele ja hoida asiakkuutta. Niin kuin aasta yöhön hoidetaan koko asiakkuus. Sitten kun sä teet ton tolleen, se on paljon hyvää, mitä tulee. Se, että se on, niin kuin, se on yrittämäisempää, sulla on oma tavallaan kontrolli koko kalenteriin ja muuhun, mutta miinus tulee siinä, kun myynti alkaakin käymään. Sitten sä yhtäkkiä oot, sä hankit uutta, sä ylläpidät, ja sitten koko prosessin sulla on oikeasti sulla on jaksamishaaste, kun sulla on 200 asiakkuutta salkussa, ja sä ylläpidät ja myyt niille lisää, ja sä hankit uutta. Niin jo pitkään on ymmärretty, että ei kukaan myyjä todennäköisesti tai tosi harva on hyvä kaikessa myynnin prosessin osa-alueessa, jolloin on parempi, että meillä on asiantuntija, joka on vaikka ei niin sanavalmis tai semmoinen tietyillä kyvykkyyksillä varustettu, mutta hän on domain-ekspertti. Sitten meillä on SDR-roolit tai se niin sanottu ovien avaajat, niin kuin vaikka mä sanoin, että jos mä olisin jälkikäteen mennä sinne Ausseihin, niin jos sä olit parhaista siinä ovenavajassa, niin miksi sun pitää sitten käydä se, tiedätkö, myyntiprosessi? Anna sitten joku kaveri sanoa, hei, my colleague John will take it from here. Ja sitten se henkilö myy sen sitten eteenpäin. Niin tämä meiltä puuttuu, siis Suomessa, isossa kuvassa. Eli me yritetään tehdä, että kyllä myyjän pitää tehdä koko osa-alue. Prospektointi, kontaktointi, kohtaaminen, tarjouksen rakentaminen, ratkaisuehdotuksen, neuvottelut, kaikki. Ja isossa maailmassa näin ei ole. Tiedätkö, siellä on eri roolit. Siellä on kärkikarvaajat, siellä on laitahyökkäjät, siellä on puolet. Tiedätkö,
Siellä on tämä malli myös myynnissä. Ja tässä vielä, tämä on se, että mitä mä tarkoitan, että tuossa ajattelumallissa meillä on vielä tekemistä ja mä voin uskoa, että sä oot nähnyt tämän hyvin lähellä. Vaikka tekään, että te, jos mä ymmärrän, että vaikka puhutaan nyt, niin kuin missä sä oot ollut mukana paljon, te tarjoatte, jos mä ymmärrän asiakkaalle niin kuin, helpotusta uusasiakashankinnan eri vaiheisiin muun muassa. Niin tämähän on skene, jota on Suomessa yritetty kyllä vuosikymmenen, mutta ei se edelleenkään ole semmoinen niin kuin itsestäänselvä, vaan enemmän siellä on edelleen, että meillä on, me hankittiin just myyjä, niin sen pitää tehdä toi. Että mitäs me nyt teiltä, se on myyjä homma. Niin, näinhän se on. Ja nyt kun palataan vähän siihen aikaisempaan keskusteluun tavallaan nykypäivän modernista myyjästä, että minkälainen se on ja kun puhutaan kaikista somekanavista ja semmoista social selling puolesta, niin tuntuu jopa laajemmin, että se myyntityö, nyt mennä sanoa pitäisi, ei pitäisi, mutta myyntityön voisi rikkoa tosi moneen eri osa-alueeseen. Että vielä siellä, että jos ei ajateltaisi pelkästään välttämättä sitä niin kuin myyjää, että hänen pitäisi tosiaan hoitaa kaikki, vaan se myynninkin, yksittäisen myyjänkin ne vielä pienemmät osa-alueet olisi rikottu silleen, että yksi, jos olisi jotenkin kasvutiimi ajattelu oikeasti enemmän, niin sen joku pystyisi enemmissä määrin hyödyntämään vaikka niitä sosiaalisia kanavia, luomaan ehkä enemmän sitä top of fun, eli siellä sitä kysyntää, ja sitten siitä joku ottaisi tosiaan niitä jatkokeissejä, että ne pystyisi pienemmät tiimit hoitamaan yhdessä sitä kokonaisuutta, niin se voisi olla niin kuin huomattavasti tehokkaampaa. No juuri näin, ja silloinhan me päästään siihen, mistä me puhutaan ihmisten luontaisten vahvuuksien hyödyntämisestä. Ehkä sä oot semmoinen hahmo, sä haluat olla omissa oloissasi, kuunnella musiikkia ja hiukset pörössä, ja sit sä riehut tuon linkkarissa internetissä ihan täysillä. Se on sun pala kakkuu. Hoidat sen, rokki laulaa, mutta sit sua jännittää hirveästi, kun sulla on nyt se demo tai myyntikeissi, niin pitääkö sua sinne sit niinku änkeä? Voiko tämän roolituksen tehdä? Että tossa mä oon mieltä, että meillä on iso oikeasti roolitushaasteet niinku enemmänkin ja se on organisaation semmoinen yhdessä rakentava asia, että miten meidän kannattaa eri ihmiset tehdä. Ja sit toinen, toihan liittyy siihen, että niinku, kuka sulle kävi aikanaan niin kuin historiassa, että mitä sä tykkäät tehdä, millainen tyyppi sä oot, tykkääkö sä tehdä tällaisia juttuja. Hyville meistä on käynyt jossain vaiheessa joku niin kuin oikeasti kysynyt, että millainen sä oot myyjänä, millainen rooli sulla on ehkä testannut, mitannut sua. Mutta aika monelle se kokemus on edelleen, että sä oot mennyt jonnekin tällä hirveä, että sanoo joku burniksen, masiksen, kun ei myynti käynyt. Sitten huomannut, että ei myynti ole yhtä kuin mun oma itsetunto. Ja sitten se löytää sieltä kivun kautta sen, että tämä voi ollakin kivaa tämä laji. Mutta mä yritän sanoa, että kyllä myynnissäkin pitäisi olla, se on sama minkä takia tuo ammatillinen nosto olisi tärkeää, koska lääkäriksi tai johonkin kirurgiksi meniä, niin siellä on tietyt standardit, ihminen ymmärtää, niin eihän lääkäritkin ole erilaisia. Tiedätkö, sä voit olla eläinlääkäri, sä voit olla ortopedi, sä voit olla mikä tahansa. Ei siellä ajatella, että kaikki lääkärit on samoja, mutta myynnissä on vähän tällä, että joko sä oot myyjä tai et ole myyjä. Vaikka sulla voi olla se, että sä voit olla aivan erityyppinen myyntiprofiili, inhota ihmisiä livenä kasvatuksen tapata ja silti rokata, joka oli mulle isoin pala nieltäväksi tämä ajatus. Koska mulle myynti on ollut kuitenkin vähän sitä amerikkalaista juttua, että sokea ja vuorovaikutustaidot, niin ymmärtää, että mä olin siis organisaatiossa, jossa oli täysin epämyynnillinen ihminen ja se myi 4 kertaa enemmän kuin kukaan muu, mukaan lukee minä. Ja sitten mä olin siellä, että ei tämä ole mahdollista. Miksi? Mutta sitten mä älysin, että eikö hän on kohdeyleisössään uskottava, jolloin hän ei edes tunnu myyjältä, vaan hän kohdataan asiantuntijana siinä, missä minä suupalttina yritän myydä. Niin silloin mä älysin, että sä voit tehdä hyvinkin eri tavalla eri ympäristöissä tai osassa myyntiprosessia niin kuin aivan huikeita taikoja. Ja samalla, jos mietit ennen vanhaa, kun oli semmoinen ajatus, että oli se, että myyjät menee tapaamista, tulee se niin sanotusti oikea asiantuntija, joka ainakin hassu sana, myyjä vaan menee ja sitten tulee oikea asiantuntija. Mutta kyllä mä muistan ne hetket, kun mäkin olen siis ollut DNA-yrityspuolella ja rakkaita terveisiä, jos joku kuuntelee, niin meillä oli semmoisia tiettyjä teknisiä asiantuntijoita. Niin se oli myös semmoisen sanonta, että muuten menee hyvin, mutta jos ne avaa suunsa, niin sitten meillä on ongelma, koska sieltä tulee. Mutta sitten taas kääntäen, niin kun tekninen asiantuntija puhuu vaikka toisen yrityksen teknisen asiantuntijan kanssa, niin myyjät on vaan tiellä siinä keskustelussa. Tiedätkö, siinä kun ne pääsee sitä, vaihtaa sitä domain-eksperttiä, niin mä kerran katoin vaan tennistä, tiedätkö, silleen, että ymmärtänyt yhtään sanaakaan. Ja sitten mä ymmärsin, että joo, tää on hyvä, me tarvitaan toi. Ja sitten ne sanoi meille kaupalliselle kaverille, että pistäkääs nimet paperiin, että me on nyt tää kaupankäynti tavallaan tehty. Niin tossa just toi vanhakantana, tai siis entisaadassa tehtiin näin, että oli niinku myynti ja tekninen asiantuntija. Mutta tämähän on molemmat on osa myyntiä.
toinen puhui vaikka vaan siitä, että miten sen tuotteen sopivuus, se on vähän teknisempää tuotteeseen menevämpää myyntiä. Ja toinen voi olla se suhdepuolen ammattilainen. Niin tämmöisen ajatellun, ei tässä ole mitään uutta ja mullistavaa, mutta jos sä menet katsoa tänään linkkarissa, kun haetaan myyjiä, niin olet dynaaminen ekspertti, joka on kärsivällinen ja pitkäkestoinen ja et pelkää ottaa kovaa kontaktia, teet provikkapalkalla ja siis sehän on niin kuin dream come true, se teet tätä All-Star-hahmoa ja pohjapalkalla niin kuin 1900. Että ei, tämä on realistista. Sen takia meidän pitäisi ottaa se, että tämä on kaupallisen funktion erilaisia rooleja, joita me yhdessä lähdetään ratkomaan. Ja sitten osa, joka on aktiivisempia, uusasiakashankintaan menevämpiä, osa on pitkäkestoisempia, hidastempoisempia. Näille kaikille löytyy rooli. Ja siitä mä en ole valmis niin kuin luopua, että tavallaan, että joku on myyjä, joku ei ole myyjä. Se on enemmänkin vaan, että sieltä täytyy löytää se oma rooli. Tuntuu, että tuommoisia B2B-myyntityössäkin todella harvoin näkyy oikeastaan, ei koskaan. Että siitä, se, siis yleisesti ottaen tuntuu, että ne on kaksi roolia. Joko se on se, että sä hoidat myyntiputki alusta loppuun prospektoinnista kaupan kloosaamiseen, tai sitten se on se, että sulle sovitaan ne tapaamiset, sä hoidat siitä loppuun. Mutta hyvin harvoin, en muista nähneeni Suomessa kyllä kertaakaan, että sitäkin olisi lähdetty rikkomaan vielä pienempiin osiin. Sitten on just tiettyjä asiantuntijoita, ketkä menee mukaan siihen tapaamiseen, mutta harvoin niitä, kyllä, niitä tiimejä on yhtään pienemmiksi erikoittu. Ei ole, ei siis kyllähän se menee varmaan just siihen, osaltaan vaikea sanoa meneekö se arvostukseen tai että resurssointi, onko se osa historiaa, että ei ole semmoisia niin kuin, että ajatellaan niin kuin käytännön haasteet. Jos huomaa, sä vaikka inspiroitus sanoit hetkinen, että eihän me tarvita yhtä myyjä, me tarvitaan kolme erilaista. No sulla on haaste. Sitten sulla on kolme rekrytoitavaa ihmistä, niin tavallaan tämä voi olla yksitellyt, että meillä on nyt varaa rekrytoida yksi ihminen, jolloin yritetään saada sellainen, joka osaa nämä kaikki. No nyt good and bad news. Meillä on nemmosia, jotka osaa ne kaikki, mutta niitä on todella vähän. Ja sitten ne on just tyypillisesti niitä, jotka on, niin kuin voisi sanoa sun ja mun kaltaisia kaverit, jotka on vähän käynyt kompuroimassa ja vetänyt ton. Ja sitten tavallaan yhtäkkiä, mikä tulee ehkä meidän osalta tai semmoisten henkilöiden osalta, niillä on aika iso kokemus, niillä on aika paljon muitakin hakijoita ja sitten sulla on aika kova hintalappu. Ja sitten jos sulle sanotaan, että hei, että tuu tonnilla, 2 000 vetää tämä meidän juttu, että sulla ei mitään takeita, että tuut vetää, niin tämä on niinku semmoinen yleinen haaste. Ja sitten mitä otetaan, on otetaan joku, joka tulee tuolla hinnan. Mutta yksi vaihe on se, että lähtisi vaikka pilkkomaan, että missä osa-alueessa meillä on myynnissä eniten haastetta. Numerot todennäköisesti näyttää, onko meillä haastetta, että me ei saada audiensseja, eikö me saada audiensseista konvertoitua kaupallisiksi ehdotuksiksi vai eikö me jotenkin tehdä siellä asiakaskohtaamisasioita oikein, että sieltä ei tule mitään sinne myynnin CRMiin, niin lähtökohtaisi ensin katsoa läpileikkaavasti nuo omat yhtiön luvut ja sitten lähtee katsoa, että mistäkään tämä johtuu, että meillä on vaikka tällaisia myyntihaasteita. Ja sitten ottaa siihen apua, koska kaikkiin myynnin osaloissa löytyy jotain hyviä kumppaneita Suomessa kuitenkin. Näin se on, näin se on. Nyt moni myyjä varmaan miettii, että itse, että taas kuulostaa siltä, että aika paljon asiaa, mitä pitäisi hän tai olisi hyvä häntlätä, jotta menestyisi tulevaisuudessa myynnissä, mutta tuntuu, että paljon se tulevaisuuden myyntityö tai se myynnissä menestyminen painottuu myös siihen itsetuntemukseen. Jep. Missä minä olen hyvä tai mikä ehkä niin kuin aidosti itseä kiinnostaa tai ehkä helpompi kysymys on, jos mietitään tämmöistä immersioajattelua, mikä minua ei kiinnosta, mikä eniten turhauttaa siellä arjessa, niin miten siellä tämmöistä nyt kun paljon olisi parannet eri myyjien kanssa, niin mitä sä sanot, mihin kannattaa niin kuin myyjänä keskittyä tai mistä lähtee liikkeelle, jos miettii, että mitä minun kannattaisi nyt lähteä kehittämään, jos minä haluan menestyä myyntityössä tulevina vuosina, tulevina vuosikymmeninä? Joo, sä oot ihan ja hyvä palautus meidät sinänsä, että ei mekään ole semmoisessa liian filosofisessa keskustelussa, mutta ensimmäinen asia, toi mitä sä sanoit oikeasti, toi on se totuus, johon kesti varmaan itselläkin 20 vuotta tyyliin herätä, että itse tuntemus on avain myynnilliseen menestykseen. Kuka mä oon, mitä mä tykkään tehdä, missä mä oon luontaisesti hyvä. Ja siihen liittyy myöskin testauksia. Siis erilaisia, en tarvitse ottaa yksittäistä testiä, mutta mistä mä tykkään, mitä mun motivaatiotekijät on, mistä mun luontaiset vahvuudet on. Ja löytää vähän sitä kautta, minkä tyyppinen myyntityö voisi olla hyvä tai missä mä tarvitsin sparrausta. Miksi mä sanon tänne ekana on se, että no mulle se oli aikanaan diski, kun mä tutustuin. Siinä mä luen sen raportin ja sehän läpsii mua niinku naamaan, että tässä sä oot huono ja tossa sä oot huono ja tossa on kehitettävää. Mulle se toimi motivaattori, mä sanoin, että okei, mä tarviin nois apua. Ja silloin mä löysin työkalut esimerkiksi siihen, että miten systemaattisuutta ja semmoista rutiinia ja tylsyyden sietämistä ja tavallaan asioiden loppuun saattamista, niin niihin mä tarviin niinku luontaista tukea, kun mun luontaiset vahvuudet ei ole niissä. Mä oon niinku innostuva ja niinku sähikäinen, joka menee sinne tänne. Niin mulle se oli semmoinen, että mä olisin, että okei, tossa mä tarviin.
Ja sit mä älysin, että okei. No sit mä ajauduin sitä kautta niinku semmoisiin rooleihin, joka tukee enemmän mua niissä. Että mä saan niinku latuan tavallaan auki ja sit mulle tulee liekki perään ja sit se on niinku mahtavaa kaikille. Jos mä oon semmoisessa ruunissa, jossa mun pitää niinku olla Excelin edessä hieroa rauhallisesti, joka jos jollekin voisi olla tosi innostavaa, niin se oli eka niinku semmoinen oivallus. Eli ehkä vastauksessa tuohon lyhyesti oli se, että oma itsetuntemus on yksi tärkeä. Mut sit suorempi vastaus tuohon on se, että jos miettii myyjä 25 eteenpäin, niin se on aika selkeä, että jos sä katot sen nyt tämän, niin kuin mihin maailma menee. Tekoäly tulee, digitaaliset kanavat ja keinot tulee olemaan niin kuin must. Mutta nythän voisi luulla, että niin, että mun pitää oppia digi vai? Ei. Vaan sun pitää oppia nimenomaan vuorovaikuttaa. Koska se digi, ajatellaan tämmöinen. Sovitaan, että sä et osaa sanoa ihmiselle mitään, niin kuin mitä suusta tulisi niin kuin oikein tekstipuolella. Että sä oot hyvä tässä, mutta sit sä et saa tonne verbaalista niinku asiaa kirjoitettua muotoon. Sun ei tarvi. Sulla on se pari promptia, niin se kuule sanoo norjaksi, kiinaksi, venäjäksi, kuikilla, ihanilla mussukkosanoilla, kuule täydellistä kieltä. Sitten, jos sä oot siinä hyvä, mutta sä oot tässä huono, kuin ihminenkaan tässä, ei niinku, mä en kohtaa, mä en osaa tässä myydä kohdatussa kaupallisesti. Vuorovaikutustilanteet, kuuntelu, keskustelutaidot. Niin tätä ei voi kukaan kone vielä korvaa. Jolloin nyt, tämä on itse asiassa myös tutkittu. Mä en tiedä, miksi hän tarvitsee tutkimusvalidaatio tähän, mutta sehän on tutkittu, että nyt nämä alkaa isommat firmat huomata myös tämän, että okei, koska digidigi ja tekoäly ja härvelle tulee, niin mennään näihin, voisi sanoa, human-centric skills, niin ne täytyy ottaa haltuun, koska voisi sanoa, että jos sä yrität digisalla niin kuin robotteja parempi, niin sitten tulee kylmää kyytiä. Niin tämä on se. Mitä ihmisten kanssa keskustellaan? Mitä mä kuuntelen? Mitä mä kysyn? Miten mä kartan tarpeen? Miten mä perustelen tämän meidän tuotteen erilaisuuden? Tietyllä lailla sitä ihan periaatteessa myynnin ydintä. Niin mulle, kun mä kävin tämän saman kelan, siis sen kelan, että korvataanko mut, onko mulle duunia, kaikki kohta tekee. Sitten mä kävin ton läpi ja mä sanoin, että ei ole mitään. Koska se tarve korostuu, että ihminen haluaa, silloin kun sä haluat asiantuntijan eteesi, niin sä et vielä halua semmoista chat-GPT:tä. Jos puhutaan sellaisista tuotteista, joita ei vaan niin kuin napsutella tuolta netistä, niin silloin nämä taidot, vuorovaikutustaidot, ihmissuhdetaidot, nämä on ne, mihin katsiin satsat. Niin, näin se on. Ja varmaan tosiaan se itsetuntemus siinä, että myös minkälaisiksi myyjäksi haluat kasvaa, että sitten joku, varmaan siis tiedämme, että se tekoäly ja digitaaliset kanavat tulee, niiden rooli tulee korostumaan aivan älyttömästi, että jos sä haluat olla se, kuka siellä omasta huoneesta käsin tekee sitä myyntityötä, niin sä nautit jollain tavalla sitä semmoista myyntityössä, missä ei tarvitse kohdata ihmisiä. No sitten varmaan kannattaisi käyttää aika paljon aikaa, että opit tavallaan käyttämään niitä digitaalikanavia, opit käyttää tekoälyä, opit tätä puolta, mutta sitten jos se koet, että sinun luontainen vahvuus on myös ehkä tämmöisessä ihmiskohtaa, missä siinä sä saat energiaa, niin ehkä kannattaa keskittyä siihen, mutta se, mistä aikaisemmin puhuttiin, just, että jos ne oli tavallaan neljä asiaa, että se oli se teknologiaosaaminen, vaikuttamistaidot, liiketoimintaymmärrys ja itsensä johtaminen. Vähän kysyä, että okei, no missä minulla itselläni on eniten haasteita tässä? Juuri näin. Se on aika hyvä kysymys. No joo, tietääkö ihminen, missä on eniten haasteita? Se on toinen kysymys, siinä pitää olla aika. Niin, mutta toi on hyvä kysymys myös itselläni, tiedänkö mä? Ja silloin sen takia se on vastaus todennäköisesti, että et tietenkään tiedä, että sä tarvit jonkun sparrarin, mentorin, esihenkilön, kollegan, kaverin, joka vähän auttaa sua, mutta sun pitää olla haavoittuva itse, että sä et ole silleen, että sä ajattelet, että mä oon joko ihmisenä hyvä tai huono. Ei, sulla on kehitettävää tässä ammattilain eri osa-alueessa. Se ei ole yhtä kuin sun ihmisen arvo, vaan sulla on jossain parempi kuin toinen. Mutta sitten toi, mitä sanoit hyvin, että siis se mun täytyy tietenkin sanoa, että aina väliin miettii, kuinka suoraan vitti puhuu, mutta oothan sä niinku ihan kirjallisesti hölmö, jos et sä ota digitaalisuutta huomioon. Siis sä oot niinku ukatsaka myyjä mun sanan mukaan. Siis sä vedät semmoisella nuijalla. Siis se on niin tehokkaampaa. Eli ethän sä nyt oikeasti rupea tekemään sille asioita, kun oli ennen internettiä. Et kun mua harmittaa se, että mä aloitin silloin myynnin ennen internettiä, mutta ennen niinku sosiaalisia näitä kaikkia mahdollisuuksia, teknologisia härveleitä, niin mulla oli silloin Exceli, 40 Nokia ja puhelinnumeroita. Ja sitten lähdettiin siitä, niin kuin ei mitään muuta. Niin nyt kun mä mietin, mitä mulla on mahdollisuuksia. Tiedätkö, meillä on vainot, meillä on linkkarit, meillä on tekoälyhärvelit, meillä on sähköpostiautomaatit, kaikki somekanavat ja näin. Niin oothan sä vaan niin kuin hassu,
jos sä et ota tota aspektia huomioon, kun se skaalaa sua. Ja sit, jos sä mietit, niin sehän on yleisin haaste, että mitä mä itseni monistaisiksi vaan. Niin se voi itseäsi monistaa, mutta sä voit monistaa tiettyjä työvaiheita myynnissä. Niin tää on sen takia, miksi mä aina välillä sit herättelen vaikka kokenutta kaartia, kun mä huomaan, että se ongelma ei ole sitä, että ne ei hiffaisi, että mun pitää oppia noita, vaan ne ajattelee vaan niin kuin, että on liian vaikea, että en mä viitti. Ja sitten on sellainen, että ei, mutta kato, mä oon jo vähän liian, ei tossa kuule mitään. Niin sit mä sanoin, että ei kun nyt sun pitää oikeasti, että katsotaan kimpas, mitä tää menee. Sitten niin. Mä oon mielellään heille se milleniaalitulkki, joka, tiedät sä, turvallisessa ympäristössä opettaa ATK. Niin, ja kai nämä on siis vielä niin tosi isoja termejä, että jos puhutaan vaikka sinun pitää oppia digitaalisuus. Okei, digitaalisuus, että just nyt on näin. Muuten, että siis puhutaan valtavasta termistä, että sitten jos mennään digitaalisuudesta vaikka pienempään termiin sosiaalinen media, sekin on niin kuin valtava termi. Yep. Sitten jos mennään yksittäiseen sosiaaliseen mediaan, että sinun pitää oppia linkkari, sekin on vielä tosi iso termi. Juuri näin. Sitten jos mennään, että sinun pitää oppia kirjoittamaan hyvä huukki, vaikka esimerkiksi, että mikä on niin kuin ensimmäinen line, niin se on jo se on niin paljon pienempi asia, mihin pystyy tarttumaan, sitten, että se kun puhutaan näillä isoilla termeillä, ne voi olla jollekin varmaan liiankin pelottavia jollain tavalla. Pitää oppia tekoäly. No mitä sinun pitää oppia tekoäly? Sitten pitää oppia promptaamaan tekoälyä. Sitten mitä on promptaa? Sitten pitää oppia niin paljon pienempi, kun rikomme näitä isoja kokonaisuuksia pienempiin alaosa-alueisiin. Miettii, missä nyt itsellä on ne suuremmat haasteet, mihin haluaisin keskittyä. Niin se todennäköisesti helpottaa sitä yksittäisen henkilön jotenkin semmoista mentaalista painolastia sille, että mitä tässä pitäisi tapahtua. Ei, siis toi on nyt viisaalta sanonut juuri noin. Siis se on tavallaan, se on tekniikaltaan ihan hyvä sanoa, että tekoäly tulee, vaan me vedetään, puhutaan isoilla termeillä, me ymmärrät sitä niin kuin samalla ilmiötä myymme, mutta se ei auta ihmistä yhtään niin kuin oivaltumaan aiheesta, vaan se nimenomaan täytyy, se on yksi kouluttajan, valmentajan, semmoisen mentorin tehtävä näyttää, että tämä on helppoa, sinäkin pystyt tähän, ja se tähän pitää avata tolla tasoa, mitä sä sanoit. Että katsotaas, että ei sun pidä olla digitaalisesti kyvykät, sun pitää olla olematta nolo LinkedIn-profiilin osalta. Ja sit katsotaas, miten saadaan sun LinkedIn-profiili sulle rakennettua, tai hukki kirjoitettua, tai miten minä saan tehostettua uusi asiakashankinta skriptiäni tekoälyn avulla, niin se on paljon helpompi kuin sanoa, että sun pitää oppia tekoäly, vaan mä sanon, että okei, niin, että mähän voin hyödyntää tätä tässä pienessä osa-alueessa, ja se vaatii sulta vaan tätä tai tuota. Ja tämä on tietenkin hauskasti, niin kuin myöhemmin itsellekin tuli, että ihan samalla ajatuksella sulle, että tekoäly, mä en ole tekninen, ei kiinnosta, ei. Sitten mä ymmärsin, että okei, niin, että tätä osiota, näissä asioissa voin hyödyntää tekoälyä. Ja nyt kun mä mietin, niin mennään takaisin silleen menisi. Et mietin vaikka tätä. Ennen kun mä kävin jotain brainstormauksia tai teemoja, niin mä vedin, niin tiedätkö, minä, kynä, paperi ja tyyli, viskilasi. Ja nyt kun mä haluan brainstormata, mä sanon, että keksi 200 hyvää ideaa podcast-nimelle, niin se on 15 sekkaa sulla on siellä. Enkä sano, että eikö tällä livestormaillisella olisi arvoa, mutta sulla on aina toi apuri olemassa siellä, missä tahansa vaiheessa. Tai jos sä sanot silleen, että hei, tässä on mun nykyinen asiakashankintaviesti, haluaisitko vetää 3 eri versioa tai kääntää norjaksi, kiinaksi, englanniksi? Sitten se kääntää se. Ennen mä vedin se, kuule ihan itse meni sinne sanakirjaorgiin ja yksi, tiedätkö? Tai Google Translate, ja nyt mä pystyn sanoa, että teet tästä niin kuin asiallisempi tohon ja tohon. Niin tää on nimenomaan siitä, että meidän taas tehtävä on tehdä näistä kansankielisempiä, eikä puhu noilla trendisanoilla. Niin. Niin kyllä se tulee huomattavasti pienempi semmoinen paine, kun puhuttiin alkuun, että nykyään on niin paljon niitä asioita, mitä pitäisi oppia tekemään. Mm. Mutta sitten jos se rikot ne tosi pieniksi asioiksi, mitä todellisuudessa olisi hyvä oppia, tai joku vaikuttaa, sinun pitäisi oppia vaikuttavammeksi, ei ole mitään helvettiä, että sinun pitää olla vaikuttava. No se, että nyökkäilit ja kuuntelet, kun toinen kertoo tai kysyt jonkun kysymyksen, että kysy niin kuin aidosti kiinnostunut toisesta ihmisestä, että ne on niin, kuin niin pieniä, kun katsot silmiin toista ja kättelet hyvin, niin se on, jos se rikkoo niin kuin tosi tuomiseksi atomitasolle, niin se on huomattavasti varmaan helpompi lähteä kehittymään siinä, kuin että vaan ajattelet, että hei, minun pitäisi olla vaikuttavampi. Pitäisi muuten osata digiä ja vitsi, kun pitäisi oppia nämä itsensä johtamisen taidot ja kaiken lisäksi pitäisi oppia vielä ymmärtämään tuota liiketoimintaa, bisnestä vähän paremmin. Oh, mutta sen takiahan tämäkin formaatti on hyvä, koska jos sanotaan, että sano 5 vinkkiä sani twitittiin tai LinkedIn-postaukseen, että sä pystyt selittämään, mitä tarkoitat vaikuttavuudella. Sitten sä olet, niin vaikuttavuudella on 200 erilaista osa-aluetta, niin sitten sä voitkin sanoa jollekin, se voi olla silleen, että okei, esiintymistaidot vaikka siinä tilanteessa, että miten presentoin tarjoukseni ratkaisuni vaikuttavasti, tai ensivaikutelman, niin kuin kun me nähdään asiakas, me tuodaan hänelle semmoinen olo, että hän on kiinnostava ihminen, tai aktiivinen kuuntelu, joka vaikka
otetaan nyt vielä tuo aktiivinen kuuntelu erikseen, että sehän on hauska, että sekin on tekniikka, siis jonka voi oppia, vaikka olisi täysin surkea kuuntelija, niin sä voit oppia tekniikalla kuuntelemaan, jolloin toiselle ihmiselle tulee olo, että A, henkilö kuuntelee minua. Joka taas sitten tietysti voi johtaa siihen, että susta tulee luontaisesti parempi kuuntelija, koska sitten että sä tiedät aina, että tämä tuottaa hyviä lopputuloksia, niin sä rupeat. Mutta sä oot ihan just oikeassa, että mitkä ne osa-alueet on, missä pitäisi oppia. Mutta jos summataan tämä meidän, niin kyllähän ne ihan aidosti on ne osa-alueet myynnissä tällä hetkellä, jossa puhutaan, että sitten me ollaan asiakkaan edessä ja meidän pitää vaikuttaa tai vakuuttaa tai käydä semmoinen liiketoiminnallinen keskustelu, niin siinä mä oon samaa mieltä sitten sun nelikentästä, että mun pitää tuoda sulle, jossa puhutaan että vaikka yrityspuolen, eli on niinku liiketoiminnasta kyse eikä kuluttajatuotteesta, niin mä tunnen sun tilanteen, meillä on jotain arvoa tuottaa, niin mun pitää osata puhua bisnestä ja sun bisneskielelle, ei mun niinku ominaisuuskielelle. Sitten tulee noin, multa pitää tulla semmoinen fiilis, että minä, joka edustan yhtiöitä, niin uskon omaan tekemiseen ja uskon omiin tuotteihin, niin noin on taas semmoisia, mitkä joko on tai ei. Koska sä tiedät itse sen, tiedätkö, kun sulla on se joku teknisesti kaiken oikein tekevä, mutta sä et vaan usko sitä. Sä huomaat, että nyt on niinku vähän joku, ei toi kaveri itsekään oikein usko. Sitten se käy koton läpi ja sillä oli jo refresis ja näin, mutta sä oot silleen, joo, meidän pitää vähän jutella. Koska missään kohdassa ei sitä aitoa keskustelua käyty. Ja tuohon mä vielä yhden nostasin, mitä mä haluaisin myös kans, niin kuin, tai sen, että mistä mä nyt oon puhunutkin semmoisella termillä, että tietoa ilmasta, näkemyksistä maksetaan. Tänä päivänä tiedolla ei ole arvoa, vaan sun näkemyksillä. Mitä tää tarkoittaa? Sä tuut paikalle ja kerrot, mitä sä olet mieltä henkilökohtaisesti tämän aiheen asiantuntija, niin se on se, mitä ei ihmeessä ei nähdä mun mielestä tarpeeksi. Jolloin sähän voit loukkaantua siitä vaikka, tai se voi olla epämiellyttävä, tai se voi olla asiakkaalle tarpeellinen, mutta hän ei haluaisi kuulla sitä. Niin kyllä kaikki se tutkimuskirjallisuus vaikka myynnistä osoittaa se, että ne, jotka uskaltaa esittää näkemykset, jotka perustuu asiakkaan liiketoiminnan ymmärrykseen, niin ne vaan pärjää paremmin. Mutta sitten kun mä katson arjessa toimivia myyjiä, niin voi olla, että meillä menee koko myyntiprosessi, jos ei esitetä mitään mielipidettä isossa kuvassa, vaan tuodaan asiakkaalle mahdollisuus nähdä vaihtoehto. Eli tässä olisi muuten kans tämmöinen meidän vaihtoehto. Sitten asiakas on silleen, onpa kivan näköinen vaihtoehto. Tosi hieno. Ja sitten, okei, kun te olette ehtineet tehdä päätöksen, niin palataan. Heippuli hei. Ja sitten kukaan ei missään kohdassa tuonut niin kuin sitä tavallaan myyntiä. Siis sitä mun mielestä yksi keskeisin osa myynnistä on, että minä esitän sinulle näkemykseni minun asiantuntemukseni perusteella. Ei, mä oon sitä mieltä, että sun kannattaisi varmaan tehdä näin. Niin tää on niin kuin hassu ongelma, mitä meillä tällä hetkellä on, että meillä on niin kuin kaikki prosessiolosalueet tikattu. Sitten unohdettiin jossain vaiheessa vaan sanoa, että niin mitä sä oot niin kuin asiantuntijana mieltä, mitä asiakkaan pitäisi tehdä. Eikö se ole tavallaan absurdi ongelma, mitä olla, niin kuin mikä mua on unohtunut välillä. Ja sitähän mekin tässä sunkaan varmaan tehdään. Varmaan toivotaan kaikille oikein paljon niin kuin tervetulleeksi olemaan täysin eri mieltä meidän kanssa, mutta nämä on meidän näkemyksiämme. Tätä mieltä me ollaan. Ja sitten sä voit olla ihan eri mieltä mun kanssa jossain, mutta tämä on vaan hassu juttu, että jos ei sulla ole mitään sellaista aspektia, että mitä sä oot mieltä, niin sitten sä vaan esittelet sen koko myyntiprosessin niin aasta ööhön ja ihmettelet, kun asiakas ei palannutkaan asiaa. Ja sitten mitä käy, koska ihmiset on kohteliaita, ja asiakkaatkin, ja välillä voisi sanoa, että jopa ylikohteliaita, niin sit sä huhuilet peräisiä. Hei, tervehdys Timo. Oletko vielä ehtinyt tutustua tarjoukseeni? Ja sit sä et edes tiedä, mitä tapahtui. Sit mä jossain vaiheessa kysyin, että kun sä kävit sun näkemyksen tai perustelit sun ehdotuksen läpi, mitä asiakas reagoi siihen? Niin, no en mä siis silleen, siis se, että ootte, tiedätkö, mä menin, se oli eka toi kalvo kutonen, ja sit kalvo seiskon, se oli hinnat, ja sit sä sanoit, että se palaa. Sä et käynyt tota keskustelua. Eks vaan? Ja tämä on semmoinen tietynlainen, niin kuin, mä en edes sano, että se on myynnillinen taito, koska kaikessa niin kuin asioissa, jos olet asiantuntija, niin jossain vaiheessa sun näkemyksiä odotetaan. Mutta sä perustelet ja esität sun näkemyksen uskottavalla tavalla. Niin se on niin kuin se superpower myynnissä. Eli ehkä liian moni myyjä jotenkin jää vaan jonkunnäköiseksi esittelijäksi. Ja no, jos on asiakkaiden uskominen, että se on myynti, on trans, jos katsotaan, että ketä uskoo. Tämä on mun oma kokemus, mihin se kokemus perustuu. No, muutamien tuhansien myyjien kanssa vietetty aikaan
ja niihin yhteiskäynteihin, missä mä pääsen olemaan mukana joko digikärpäisenä tai sitten livenä. Esittely on hyvä, se on laadukas, mutta se on esittely. Siis se on, alussa käydään yritystiedot, ollaan kohteliaat asiakkaalle, kysytään mahdollisesti hyviä kysymyksiä, mutta sitten se kohta, missä esitellään idea, näkemys, ajatus, niin arva kuka sen esittelyn tekee. Sun hemmetin tylsä PDF-tarjous. Ja sitten ihmetellään, että kun tämä on se Juman kautta se koko juttu. Siis se niin kuin, että minun mielestäni tämä ratkaisi sinun ongelman, kun sulla vuotaa toi niin kuin käsi, että tällä ratkot tämän. Ja miksi tämä on hyvä? Niin sen hoitaa digitaalinen joku PDF helvetin hinnasta. Niin sitten mä aina mietin, että se on jännä, että me tavallaan tikataan jokainen vuoksi niin kuin myyntiprosessissa. Tapasin, kohtasin, kävin, lähetin tarjouksen, mutta sitten kun ihan sama, mitä sä tikkaat, jos sä missään vaiheessa saanut reaktiota sun ehdotukselle, näkemykselle, ajatukselle, niin tää on vähän harmi. Ja sitten meillä on liuta kohteliaasti käytettäviä niin kuin yritysesittelijöitä tai tämmöisiä liike-edustajia. Ja ne ei edes tiedä, mikä ongelma. Koska ne sanoo, että no, trust the process, ne trustaa prosessia ja sitten ne yhtäkkiä huomaa, että niillä on pipeline semmoista höpö pilvipölyä, jolla ei ole mitään realismia, koska sulla ei ole mitään ostoaieymmärrystä, että onko asiakas aidosti ostamassa vai ei. Että se ostointentio puuttuu täysin. Että jossain vaiheessa sun on pakko testaa tätä ja mun suositus on, tämä kannattaa testaa mieluummin livenä kuin etänä, koska silloin sä et saa sitä. Silloin on se, joo, ihan seinillä. Tosi hyvä, hei kiitti, me palataankin. Meillä on internal review tästä ensi torstaina ja eihän sä kuule siitä mitään. Sitten myyjä ei tiedä, mitä tapahtuu. Näinpä. Siihen on aika hyvä, hyvin kiteytetty. Sitä varmaan arvokasta työtä teikäläinen tekee Suomessa, että puhuttiin, että Suomessa myynnin taso ei ole niin heikko ehkä pitää, monesti puhutaan, mutta siinä on iso osa-alue, missä voimme kehittyä kuitenkin yksittäisien myyjien osalta huomattavasti. On ja se on innostavaa. Siis jos ajatellaan sitä, että mun ainoa tehtävä tai voisi sanoa tämän bisneksen ainoa tehtävä on yrittää maksimoida sun ja sun asiakkaiden palkkaa. Mä yritän tehdä, ensin meidän tavoite on tehdä sun asiakkaalle enemmän rahaa, koska sä oot parempi, arvokkaampi heille ja sitä kautta sä saat enemmän rahaa. Tämä on silleen jalo ammattitavaa miettiä, että mä oikeasti yritän saada ihmiset tienaa enemmän omissa rooleissaan, jotta ne ei osta höpö hommia ulkomaalta ja sieltä sun täältä huonoja ratkaisuja, mikä meillä on ihan tarpeeksi tätä, tiedätkö, että otetaan nopeasti halvalla tuolta, ei sitä. Niin sen takia tää on miellyttävää ja silleen itse kiinnostuu, koska sitten kun sä huomaat, että sä oot itse saanut jotenkin niin kuin paremman tilan kuin aikaisemmin luulit, että voit saada myynnin kautta. Sitten kun sä huomaat, että just sun kaltaisia kavereita, jotka on käynyt jotkut polut ja sitten pääsee hommaan, että tämä onkin siistiä. Sitten kun ne silmät rupeaa loistaa, mutta sekä ei vielä auta, vaan sitten elämä rupeaa niin kuin paranee. Koska sulla on arvo tässä ketjussa, niin se on niin kuin innostavaa. Se on todella innostavaa. Hei, meillä olisi tässä asioita varmaan vaikka, mistä voitaisiin monta tuntia keskustella. Me ollaan vedetty jo reippaasti yli tunnin setti, varmaan lähempänä 1,5 tuntia, niin pitää voida pikkuhiljaa vetää purkkiin. Meillä on useasti, ei ole ihan joka jaksossa aina muista kysyä, mutta useasti kysyy tämmöisen kysymyksen, että jos saisit itsellesi ottaa tuosta tuon foorumin ison mainospaikan, siinä on semmoinen iso seinän mainospaikka, ja siihen nyt ei saisi pistää mitään teikäläisen firman esitettä tai mainosta, vaan siihen pitäisi laittaa jonkunnäköinen viesti ihmisille, niin mitä kirjoittaisit tähän tauluun? Toi on helppo. Just do it. Just do it. Kiva, sinne laitettaisiin. Okei, sitten voisiko sanoa musta, mutta jos mä sanoin, että mä otin ihan samat, olisiko sanoa, missä mä sanoin foorumin mainospaikan. Niin. Mä voisin kääntää senkin härmää, että tee se nyt vaan. Tai jotain, tiedätkö, mutta se on niinku, mä ärsytin jossain vaiheessa. Mä en tiedä, miten se voi ärsyttää, että niinku maailman tunnituimpi slogani. Mä ärsytin, että se on niin hyvin sanottu se koko slogani, että se on, niinku, se on vaan niin monesti totta. Ja itsekin aina muistaa se, että startup-maailmassa puhutaan, että niinku, et, ei se ole väliä, että shipattiiksi, että niinku, just ship it. Ja sitten urheilumaailmassa on tietysti, että pohdit, mutta kyllä mä kannustasin siinä tommosen tyylisen lauseella, että et mitä ikinä sä mietitkään, niin lopeta miettiminen ja kokeile, koska se palaute tulee aina kentältä. Niin mä aina itse inspiroitunut siitä, että joku niinku paaluttaa, että kun kaikki on mahdollista ja pää lähtee pilviin, niin joku sanoo, että joo, mutta tee eka toi, eka treeni alle. Näinpä. Se avaa yllättävän paljon uusia ovia ja opettaa aina, niin se on vaan... Se on todella hyvä lause.
Kyllä, ei myyntiä lopi teoriassa kuitenkaan. Kyllä se kentältä niiden hienojen ja huonojen kokemusten kautta, niin sieltä tulee se oppi ja se on se, mikä sitten sytyttää, että tämä ei ole textbook-pleitä. Näin se on. Hei, mikäli joku haluaa nyt tsekata teikäläisen sisältöä muualta lisää, oot aktiivinen sosiaalisessa mediassa ja on kirjoja ja kaiken näköistä, niin minne kannattaa suunnata tässä vaiheessa? Spotify tai linkkari. Linkkarissa tosiaan Sani Leino nimen löytää mielellään kontaktoidu. Ja sitten myyntipodia tuotetaan, niin me ollaan sunkaan kollegoita siis. Toinen podari myynnin aiheesta, niin se on kanssa Spotifyssa, niin sinne voi tulla kanssa. Ja sitten jos tämä mielellään niin kuin keskustelee just näistä teemoista ylipäätään, että aina mielellään niin kuin kuulee, että mitkä olisi semmoisia kiinnostavia teemoja, mistä käy sitten, niin itse kanssa yrittää, koska se on innostava pohtia sitten jonkun kanssa, että hei, tuo on muuten hyvä kela, että tuosta voisikin keskustella jonkun kanssa. Näinpä. Käykää ottamassa myyntipodiseurantaa, käykää, jos ette ole vielä lukenut, niin myyntikirja, erittäin laajasti hyvä teos tehty B2B-myynnistä, tai ehkä myynnistä laajemminkin, ei se ole pelkästään B2B-myynnistä, vaikka se pitkälti painottuu siihen, mutta veikkaan, että ihan sama teet sitten kuluttajille tai yrityksille, niin tuut jotain oppimaan. Niin käykää ottamassa kirjat haltuun ja käykää ottamassa Sanin sosiaalisen median tilit haltuun. Niin iso kiitos, kun vierailit Ilmiö-podcastissa. Oli mahtavaa olla. Kiva jubaa sunkaan. Tosiaan aika lensi, niin nyt huomaa, että vatsakin rupeaa kurniin. Sitten mennään syömään seuraavaksi ja jatketaan somessa juttuja. Näin no. Iso kiitos kaikille kuuntelijoille. Laittakaa viestiä, ketä haluaisitte tuleviin jaksoihin vieraaksi, niin ei muuta kuin ensi kertaa. Moikka.